Se olisi taas, kuulkaa, taakkan tai juhlapäivä. Tervetuloa, Tupi. Kiitos, Kari, kiitos. Täällä ollaan 7. kertaa kuluvaa kautta ja niin se vaan on, ystävät, että 7. kerta nyt kesäloman sanoo. Ja tämä jakso on kuluvan kauden viimeinen. 7 kovaa. Kiitos jo ennakkoon kaikille, ketkä tuohon legendaariselle sohvalle istahti. Ja ennen kaikkea kiitos teille, jotka taakan tätä kautta seurasitte ja seuraatte juuri nyt. Tänään me avataan sellainen lokero taakan historiassa, missä ei ollakaan ennen käytykään. Ja tuodaan aimoannos mystiikkaa, maskeja ja erinäköistä taikapölyä. Kuka meidän vieras voisi olla? Haluatko mä paljastan tän? Paljasta vaan. Meidän vieras tänään on Horse Attack Squad. Horse Attack Squad, elikkä tervetuloa. Hevostelua luvassa. V65 ja hevoskuiskaa ja tervetuloa. Hyvänen aika. Kaiken maailman, tai erilaisia tyyppejä tässä sohvalla on istunut, mutta ei vielä yhtään hevosmiestä. Siitä on, ei näin komeita koskaan. Teitä varten on rideri on katettu siihen, voi sitten vihreätä laittaa siitä. Vapaasti. Mikä fiilis? Ruvetaanko juttelemaan? No nyt kun pääsit kysymästä, niin eihän me vastata totuttuun tapaan yhteenkään kysymykseen ennenkä kuin suurelta ylihevoselta on pyydetty lupa. Jaha. Jaahas. Otetaan suuremman kerran. Tervetuloa Horse Attack Squad. Kiitos ja kiitos ylihevoselle. Nyt kiitos. Vihreä palaa ja lupa keskustella. Joo, kyllä näin. Tässä vähän jännitti tuossa. Ylihevonen vähän lähti signaali, että ketä tatuoituja hevoseen koskijoita täällä saattaa olla, mutta luotto selkeästi löytyi. Päästään jatkaa. Kiitos. Joo, lupa on annettu ja tunnelma on hevosystävällinen. Kyllä, me ollaan eläinrakkaita ihmisiä Tuomaksen kanssa. Isänihän on pitkän linjan raviharrastajakin. Että. Siis isälläsi mistä, terveisi. Mistä ihmeestä tässä siis tämmöistä manausta en olekaan ennen taakahistoriassa todistanut? Mistä tässä siis on kysymys? No joo, siis toi suuri ylihevonen, joka tietenkin niin kuin on kaiken meidän toiminnan takana, myöskin mahdollistaa sitten meidän osallistumiset, mihin me ikinä sitten osallistutaankaan, mutta siis tietenkin mitään ei pysty tekemään ennen kuin tämä on aina varmistettu sitten, että kaikki on niin kuin sinänsä hyväksytty. No mitä jos tämä olisi jotenkin mennyt mönkään, jos me ei oltaisikaan oltu ylihevosen mielestä sopivia teitä jututtamaan? No olisi tullut aika lyhyt Helsingin reissu. Sitten me olisi otettu vossikka tuosta tien varresta ja lähdetty takaisin kohti Villilää. Sitten sisällä ne oli sitten tuntenut, että nyt on väärät energiat ja häipyneet. Joo, energiat on oltava kyllä kohdilla. Joo, ja sinällään se ei ole meidän päätös, vaan ylihevos. Niin, ei se mitään henkilökohtaista olisi ollut. Miten,
Miten nyt kun on mahdollisuus tälleen olla etuoikeutettu ja saada teidän kanssa keskustella, niin kiinnostaa, että mikä tässä maailmankaikkeudessa on tai mikä olisi pitänyt mennä eri lailla, että siinä istuisikin nyt esimerkiksi vaikka kaksi siiliä. Että miksi me jututetaan nyt just hevoja? Miten tämä on niin kuin tapahtunut? No siilillä on vaikea valloittaa maailmaa ja muokata muutenkin. Älä sano, sun piikikäs ja petollisen söpö. Sitä suuremmalla syyllä siinä on vaikea istua sen päällä. Niin, on olemassa tämmöinen käsitys kuin hevoluutio, joka on niin kuin arpapelillä muokannut tämän maailmankaikkeuden ja valinnut valtiaksi hevosen. Asia. No ei, tämä nyt rupeaa olemaan niin kuin varsin selkeätä. Tästä me nyt otetaan Tuomas Parhaamme mukaan kiinni ja virtuoosoja on sohvalla. Kyllä. Mennään, ei muuta kuin... Ja ovat saaneet luvan hevostella, niin hevostellaan jep. Sitten. Ei muuta kuin kaviot pystyy ja matkalle. Lähteeköhän tämä laukalle? Hevoskuiskaa ja V65, meneekö oikein päin? Vai, sori, näytätkö vielä meinaa? Täällä meikäläisen vasemmalla hevoskuiskaa. Ja täällä V65. Kyllä. Juuri näin. Hyvä. Otetaan kummaltakin kaverilta tuttuun taakan tyyliin. Hyppäys sinne ihan siis alkumetreille. Kun olette nuoria varsoja ollut. Että... Vielä lasten altaaseen. Nuorten varsojen omien musataipaleiden startti. Kuiskaaja voi vaikka siitä aloittaa. Miten nuorena varsana, minkälaisin askelin kohti musisointia? No oikeastaan varmaan se niin kuin vakavampi musisointi alkoi silloin 2006, kun me tavattiin, että sitä ennen oli otettu semmoisia pieniä ponin askelia ja tehty kaikenlaista jo. Pakko keskeyttää, anteeksi. 2006, kun me tavattiin ekan kerran studiolla, mehän tavattiin itse asiassa paljon aikaisemmin muuten. Joo, meinasin, että kun tavattiin ensimmäisen kerran musiikin merkeissä niin, ja saatiin tämä ajatus tästä, niin siitä se varmaan se vakavampi tekeminen on alkanut, mutta sitä ennen tuli kyllä niin kuin oltua aktiivinen musiikin harrastaja ja muutenkin kirjoitettua jo paljon ennen kuin teki räppiä, niin kirjoitti kaikenlaista muuta tavaraa. Onko jotain bänditaustaa tai tällaista? Soitatteko te vaikka jotain? Ei varsinaisesti itse soita. Joo, suun soitto sujuu. Joo. Hevosrunojahan sä kirjoittelit silloin paljon. Kyllä. Ja maalasit tauluja. Siis kuukausittainen kolumni Hevoshullu-lehteen jo teininä. Joo, salanimellä niitä tehtiin. Terveiset Hevoshullulle. Tästä ei tule nyt yhtään mitään. Vakavoidu, Härkönen. No niin. Noin. Oliko se niin kuin sitten ensisilmäyksellä lempeä, että Tom Pollen kanssa mä haluan tehdä musaa? Kyllä se aika lailla oli, että ennen kuin me tavattiin, niin mä jätin V65 vastaajan viestin ja niin kuin musta tuntui, että siitä se sitten leimahti se meidän yhteistyö. Joo, ja siis niin kuin oltiin tosiaan aikaisemmin tehty paljon yhteistyötä, just nimenomaan kun puhuin tuosta, että maalasit tauluja, niin mäkin muistan silloin, kun pitelin silloin kehyksiä useasti, kun sä maalailit. Ja tuolla, että meillä oli paljon sellaista niin kuin tosi läheistä niin kuin tämmöistä yhteistyötä taiteen parissa ollut aikaisemmin. Mutta tuollain toi musiikillisesti, sehän lähti siinä 2006, että itsehän aloittelin tuossa 2000-luvun alussa. Latasin silloin muistaakseni 2000 tai 99 FL, eli silloin sen Fruity Loopsin demon, jossa oli sitten tempona valmiiksi toi 140. Niin siitä oli sitten se jollain tavalla, siitä sitten lähti myös se niinku crime aika lailla heti, niinku nopeasti. Se oli priisettinä. Se oli priisettinä, ja sitten kun kaikki rupesi sujuun saman tien, niin sitten oli, ei se nyt kannattanut heti lähteä sitten uudestaan mitään pyöriä keksimään, että tollaihan se meni tosi luonnostaan, ja sitten kun tosiaan Hevoskuiska oli jo kirjoitellut valmiiksi juttuja siinä, ja jos näitä hevoshullu hommia ja muutenkin, runoutta harrastanut, niin kun me sitten yhdistettiin nämä meikän biitit ja sitten hevoskuiskaajan tekstit, niin sehän jollain tavalla se kaikki sitten vaan yhtäkkiä klikkas. Ja sitten siinä rupesi itsekin kirjoittaa oikeastaan saman tien. Että sitten tosi nopeasti muodostui sitten semmoinen kahden
nuoren hevosjätkän tämmöinen juttu, mutta siis sehän ei missään nimessä ollut duo, millä me lähdettiin sitten loppujen lopuksi tätä tekemään, vaan meillähän oli silloin, meillä oli silloin useampikin niin jäsen tässä meidän silloisessa kollektiivissa. Horsata Squad nimellä ollaan oltu siis alusta asti. Että silloin esimerkiksi 2007, kun meillä tuli tämä meidän ensimmäinen EP, niin siinähän oli sitten äänessä useampikin räppäri. No niin, mä muistelin. Joo. Joo, se oli matkan varrella jäänyt sitten johonkin pilttuuseen. Joo, se vähän lähti sillä, että se oli se meidän porukka, joka hengaili siellä samalla tallilla. Niin kuin usein tuollainen nuoruusporukka, niin sehän jossain kohtaa sitten alkaa vähän hajoon ympäri maata. Niin kuin muut oli mopoineensa siellä K-Marketilla, niin me tultiin aina sitten yleensä, kun mopot oli lähtenyt, me tultiin hevosilla sinne. Ja meitä oli aika isokin porukka siinä. Mutta sitten kaikki ei ollut musiikista niin paljon kiinnostuneita, niin oikeastaan sitten ne, jotka ei ollut musiikista kiinnostuneet, jatko sitten siellä tietenkin sitä lannan luomista, mikä on edelleen meidänkin homma kyllä ehdottomasti. Eli ei se niinku tosiaankaan, tämä pelkkää musiikin teko on meillä edelleenkään, vaan siis se, että samalla lailla siis nuo juuret on edelleen siinä oikeassa talliympäristössä ja siinä työn tekemisessä, mikä siihen liittyy. Että on vaan sitten tämmöinen luonnollinen jatke sitten sillä, koska meillä oli kuitenkin paljon sisällä asioita, mikä sitten piti purkautua muutenkin kuin harjan varressa. Mahtavaa. Mistä tuli nimi Horse Attack Squad? Oletteko te hyökkääviä hevosia? No me ei periaatteessa olla hyökkää. Me ei olla ikinä hyökkäyksen kannalla, mutta kuten tiedetään, hyökkäyshän on parasta puolustusta, niin me haluttiin saa kääntää se just nimenomaan noin päin se nimi. Ja myös sitten ehkä englanninkieleksi siksi, että sitten toi varoitus olisi myöskin niin kuin ehkä kansainvälisemminkin ymmärrettävissä. Että siis se, että siis mehän ollaan ehdottomasti ensisijaisesti eläinten puolustajaryhmä, eikä minkä tahansa eläinten tietenkään. Totta kai siis kokonaisuudessaan eläinkunnan puolella ollaan, mutta siis hevosen puolustusryhmä, mikä sitten kääntyy Englannissa Horse Attack Squadiksi. Niin sehän on vähän niin kuin roikkuu ilmassa, että milloin eläinkunta sydämistyy sen verran, että se alkaa tulemaan pataattiin. Kun tässä hevoset lähtee liikekannalle, mieti kaikki, ketä tuo teiden varsilla on karvasia nelijalkaisia ystäviämme, niin sitten kun ne vittuuntuu, niin meillä tulee kiire. Siis tulee totta kai. Tämähän on ihan historiallisia faktoja siis on nämä, että on ollut ihmissyöviä hevosia olemassa. Että itse asiassa toi Englannin kuningas Yrjö Nelonen, kun se oli, antoi tuossa lahjotti Oud Maharajan nimiselle kaverille sitten tuonne Intiaan, tämmöisen oriin. Ja sehän sitten, kun se pääsi sinne Intian maille, niin sehän pisti aika nopeasti siellä ranttaliksi, söi 4 ihmistä. Ja sitten sitä on ihan tosi juttu, ihan historiankirjoista opittu, tai itse asiassa niin kuin tietenkin meidän tapauksessa myös suusta suuhun perimätietoa tietenkin tämä myös, mutta sitten tietenkin kun Maharaja, tai siis tämä hevonen saatiin kiinni, niin Maharajahan päätti telottaa sitten tämän hevosen ikävästi tämmöisen näytöstyyliin ja laittoi sen taistelen tiikerin kanssa, mutta niin vaan kävi, että se tiikerikin hävisi tällä hevosella. Ja tämä on sitten yksi Rysdyk-nimisen hevosen ohella sitten toinen hevonen, joka on niin kuin meillä ja meidän suvumme saataan tämmöisessä seinäkoristeissa aika lailla usein esillä, eli gobelineissa ja näissä löytyy yleensä näitä sitten. Tietynlainen sankarihahmo. Niin. Eikä suotta. Ei. Eikä suotta. Wow. Että siinä mielessä olet ihan oikeassa, että kyllä se eläinten kapina lähtee, ei meillä ole kahta sanaa siinä vaiheessa. Niin se on jännä, jotkut pelkää niin kuin koneiden kapinaa, mutta kyllä tämä on niin kuin paljon akuutimpi ja vaarallisempi uhka. Niin, ja tämä on paljon piilevämpi. Ja just siinä, että siis koneiden kapinaa sopisi jopa ehkä odottaa, niin tämä tulee yllättää. Joo, hevonenhan on kuitenkin aika silleen säyseesti ollut tuossa ihmisen matkalla tukena ja hyvin tärkeänä tällaisena välineenä, niin se on outo tilanne, kun pyörät pyörähtää ja kuskin paikka vaihtuukin. On. Hevosella on kuitenkin silloin siirretty rajoja ja sillä on rakennettu kaupunkeja. Ja se on oikeastaan ollut tämmöisen, niin kuin, se on ollut
juhta, joka on mahdollistanut sitten tämän, sanotaan, teollisen kehityksen ja muutenkin tämän nykymaailman, missä me nykyään eletään. Se on edelleen tärkeässä osassa tässä maailmassa. Esimerkiksi puhutaan vaikka mielenterveydestä, niin terapiakeinona esimerkiksi hevosethan on erittäin tärkeitä. Totta. Joo, jos miettii tätä Suomenkin historiaa, niin kyllähän se on niin kuin yksi keskeisimmistä eläimistä, ellei keskeisin, jonka kaa on jo niin kuin, vuosisatoja luotu aika läheistä suhdetta ihmisen ja hevosen välillä. Pitää paikkansa. Ja samalla, kun hevonen on mahdollistanut tosi paljon, niin tähän nyt näyttää siltä, että hevonen on myös valannut peruskiven suomalaiselle grime-musiikille. Ja todella monessa mediassa ja monessa instanssissa niin Hassista puhutaan Suomi Grimein pioneereina. Ja oliko se vaan se presetti siellä Fruity Loopsissa vai miten tämä homma on raiteilleen nasahtanut, että miksi juuri grimea, ja mä voin tässä heti nostaa lavan pystyyn, että mä oon tosi vähän perehtynyt kyseiseen genreen. Minä myös. Ja mä oon aina ollut tosi jenkki, ja mä oon ymmärtänyt, että grimit ja garaget ja muut on enemmän tuolta Brittein saarilta ja muuta, ja sitten on ollut niinku hauska ja mielenkiintoinen seurata tyylisuuntien vuotamista nyt rakastamalleni hip-hop-kentällä ja oppia uutta. Ja uutta mä ajattelin oppia myös teidän kanssa tänään, koska saadaan tietoutta suoraan hevosen suusta. Ja kuunteluoppilaskin pääsee tänään heittäytymään. Mutta kertokaa vähän, miten te ensinnäkin otatte ja kannatte tämän Suomi Grimen pioneeristatuksen ja ylipäänsä, miten toi Suomi Grime tällä hetkellä makaa ja hengittää. No, tois koko pakko lähteä ehkä siitä eka, että meidän mielestä toi Suomi Grime-termi niin kun on ymmärretty aika lailla väärin mediassa. Eli siis Suomi Grimehan on meidän kehittämä ja keksimä termi sillä musiikilla, mitä me tehdään. Että oikeastaan sitten kaikki muut, jotka ovat sanoneet tai sanovat tekevänsä sitä, niin joko eivät tiedä, mitä tekevät, tai sitten räikeästi valehtelevat. Eli siis, koska Suomi Grime on kuitenkin, kun me ollaan itse kehitetty se termi, niin se kuvaa oikeastaan, se on omalla lailla, siinähän on grime siinä sanassa, mutta siis se Suomi Grime itsessään on hyvinkin irrallinen osa kulttuurillisesti ja myöskin arvomaailmaltaan sitten tästä koko grime-kehyksestä. Eli meidän musiikissahan ei kuulu millään tavalla tämmöinen, meillä ei ole esimerkiksi, me ei puhuta katujengeistä ja me ei puhuta, meillä ei, se ei ole niin kuin urbaania se kulttuuri, vaan se on idylliä ja maaseutua, se on landea enemmänkin. Että se on hyvin irrallaan ja siis se on meidän muutenkin meidän lyriikossa lähtökohtaisesti on hyvin semmoista niin kuin maanläheistä ja humaania lähestymistapaa, eikä sitten semmoista ehkä niin kuin kovaa, mitä niin kuin normaalisti grimeissä on ehkä tavattu kuultavan. Ja sitten se, että siis kyllähän varmasti Suomessa grime on tehty, ei siitä pääse mihinkään. Että se on suomalaista grimea, mutta sitten itse termiä, että jos halutaan olla tosi tarkkoja, niin sitten tuolla termin kanssa pitää olla tosi tarkka. Se on meidän, että niin kauan kuin ei ole toisia, grimeä tekeviä suomalaisia, jotka räppää hevosista ja pukeutuu näin, niin ei voida oikein puhua muista suomi-grime-artisteista. Nyt mä ymmärrän. Joo, ja sitten muutenkin toi siis koko hommahan sai alkunsa tosiaan juuri, niin kuin puhuit tuosta presetistä, niin kyllähän se olisi ehkä se sytkä siihen sytytyslankaan. Että sittenhän se koko niin kuin prosessi lähti sit siinä vaiheessa, kun tosiaan tajuttiin, että kuinka jollain tavalla toi kuvastaa hyvin toi biittimaailma sillain, kuinka toi grimeille ominainen, sanotaan synkän puhuva ja nopea ja kova soundi, niin se sopii niin loistavasti taas sitten siihen niiden lyriikoiden päälle, mistä me puhutaan, että kuitenkin puhutaan meidän omista lähtökohdista, meidän omasta elämästä sitten, mitä me tehdään sitten tuolla arjessa. Ja sitten, kuten varmasti kaikki hevosalan ja hevosharrastajat tietävät, niin se tallityö ei ole sieltä helpoimmasta päästä. Niin se on,
loistava sitten tämmöinen yhteen sopivuus sitten siinä nopeatempoisen ja kovan biitin ja sitten tämän lyriikan ja tämän maailman välillä. Että hevoset ja crime sopii ihan loistavasti yhteen. Että se oli niin kuin aika lailla tuli luontaisestikin, että niin kuin Hevoskuiskaa puhutossa aikaisemmin, että ollaan kuunneltu paljon muutakin musiikkia, niin kyllähän ehkä meilläkin on soinut nuoruudessa, sanotaan puhuit Amerikasta, niin kyllä meilläkin on tuonne, sanotaan tuommoinen gangsta-rappi, ja sitten jos Briteistä puhutaan, niin siellä ollaan kuunneltu paljon Ronan Keatingin yhtä biisiä koko meidän nuoruus, että se on tota... Se on kuitenkin näiden yhdistelmä, ei ehkä kuulu meidän musiikissa varsinaisesti, mutta se, että kuitenkin siellä taustalla on paljon muutakin kuin sitä grimea. Millaisia elementtejä niin grimeen tulee perinteisesti kuuluu? Mä oon aika maalikko sen suhteen. No kyllähän tuommoiseen niin kuin brittigrimeen kuuluu hyvin paljon semmoinen battle-henkisyys ja sitten väkivalta. On yksi vahva osa-alue siinä. Ja ylipäätänsä tuommoinen kilpailu. Ja kaikkihan niin kuin, vielä niin kuin menee aika lailla käsi kädessä. Tai siis sanotaan, että sit se on myös hyvin tärkeää, että se biittimaailma, biittisoundi on yleensä. Se on yleensä, jos mennään siis niin tempoja puhutaan, niin kyllähän se 140, niin kuin puhun sitä presettitempostakin, niin kyllähän se on hyvin leimaava tuolle grimeille. Että kovia, aggressiivisia, nopeita biittejä ja sitten siihen päälle yleensä heitetään tuommoista urbaania katulyriikkaa. Mutta se on just nimenomaan grime. Että se on ehkä siis se väkivalta ja sitten toi tuommoinen kilpailuasetelma, niin se on ehkä just se vastenmielisin osa meidän mielestä siitä niin kuin sitä kulttuuri-ilmiöstä, minkä takia se ei missään nimessä kuulu sitten taas siinä meidän musiikissa muuta kuin ehkä puolustuksellisesta näkökulmasta katsottuna. Joo, ehkä se niin kuin iskevät snaret ja matalat bassot ja tällaiset on se, mitä niin kuin fiilistelee siinä, mutta sitten taas meillä on, niin kuin, me on luotu se meidän oma näkökulma tähän genreen. Mahtavaa. Juuri näin. Kyllä me aina katsotaan sillain tämän maskin sisältä tätä maailmaa ja halutaan myöskin sitten tuoda se esiin sitten siinä meidän musassa. Et eihän se niin kuin periaatteessa siis... Niin kuin puhuin tuossa, että puhutaan omasta arjesta ja näin. Se ei missään nimessä ole meidän mielestä niin kuin se räpissä se oleellisin osa, että pitää puhua itsestä tai tällainen, mutta se on vaan meillä jollain tavalla hyvin luontaista, koska me ollaan aika erakkoja sitten taas muusta maailmasta ja muusta skenestä. Että se on siinä mielessä ollut aina helppo puhua siitä omasta näkökulmasta ja omista aiheista, omista asioista, koska kukaan muu ei oikein tuo näitä asioita esille musiikissaan. Että sillä se on myös hyvin luontaista sekin, että ollaan oikeastaan ainoa äänen kannattaa tässä. Joo, ja niin kuin näille aiheille. V65 sanoi, niin mehän ei olla erityisen verkostoituneet. Me ei oikeastaan tunneta ketään eikä kukaan tunne meitä. Että sinälläänkin meidän on ollut helppo niin kuin luoda tuota omaa maailmaa, koska ei tullut sellaista, ei haukkumista eikä selkään taputtelua sen suhteen. Onko tullut tässä, kun on sitten, no nyt puhutaan drillistä ja kohta sekin on varmaan jo vanhaa suuntauksia tulee ja junnut on aalloharjalla ja tekee hirveällä palolla ja sitten kun tässä on viime vuosina ollut grime-keskustelua paljon ja ollut tekijöitä, jotka on liputtanut tekevänsä grime-musiikkia, niin onko nuoremmat haastaneet teitä ja mahdollisesti ottaneet ton provosoituneesti ton Suomi Grimen pioneeritittelin avaamatta teidän hyvin avaamaan ne käsitettä tuossa, että onko mennyt tunteisiin väärällä tapaa ja tultu haastamaan, että vittu te mitään pioneereja olette. Me tehdään tätä oikein. No, se on jännä sillain, että ei meitä ikinä oikein ole pyydetty millään tavalla selventämään tätä asiaa. Et meillä ollaan kyllä tultu haastamaan sitä asiasta kyllä monesti. Siis siinä siis tarkoitan, että niin kun olisi, tää oikeastaan ollaanko me ikinä päästy avaan tätä kunnolla missään aikaisemmin. Eli siis jollain tavalla tämä, kyllähän meillä kilahteli silloin inboxiin muutamia tuommoisia haastoja, ja kyllä meitä on klassiinkin johonkin tämmöiseen, joka tulee just tuolta Briteistä, joka on sieltä suoraan kopioitu tänne, mikä ei taas, se on, tai niin kuin, pyydettiin tämmöiseen klassibattleen, mikä taas ei ole yhtään sitten taas sitä meidän
me ei tykätä sellaisesta ollenkaan. Eli ylipäätänsä tuommoinen musiikilla kilpailu on aina ollut hyvin vierasta. Että se ei niin kuin jollain tavalla tuohon taiteeseen kuulu meillä, ainakaan meidän mielestä. Että just toi, se on se osa siitä kulttuurista, mitä me ei olla ikinä koettu omaksi, eikä me sitten koskaan lähdetty tällaisiin, koska on ollut huomattavasti tärkeämpääkin tekemistä, aidan korjausta ja lannan luomista, mitä nyt ylipäätänsä löytyy. Tärkeitä peruspilareita. Niin, että siis just toi, että kyllähän sitä nyt on sieltä täältä kuullut kaiken näköistä kitinä aina välillä, että se on jollain tavalla ollut monelle tärkeää se pioneerisanan käyttö, että tollaista ei saisi käyttää, mutta minkä takia ei voi käyttää pioneerisanaa genrestä, jonka on itse keksinyt, että sitä mä en niin kuin ikinä ymmärtänyt. Niinpä. No mutta kato, näin tässä viisastuu. Mä sanoin tänään Tuomakselle, että tänään mä ainakin opin paljon ja oon tässä syli auki valmiina vastaanottamaan, mutta nyt kun mä oikein mietin tässä aikaa taaksepäin ja vuosia taaksepäin, niin on kuitenkin niin, että esimerkiksi meikäläisen korviin, niin kyllä Hassi varmaan on ensimmäinen nippu, joka on käyttänyt sellaista rytmiikkaa ja sellaisia grimeille tyypillisiä ratkaisuja, että mä oon sitten ihan häikäystyneenä kuunnellut, että vau, mitäs tää niin kuin on, että tällaista ei Suomessa kukaan muu teekään, että kyllä mä silti heitän ylipäänsä sen pioneeristatuksen ilomielin teille tietämättä sen kummemmin grimen lainalaisuuksia ja muita, mutta se oli tosi viehättävää, kun mä kuulin teitä ensimmäisen. Kiitos paljon. Se on ehkä vähän nostettu turhaan jalustalla se pioneerisana, että siis me ollaan itse käytetty ehkä sen takia, koska me jollain tavalla, niin kuin hevoset ylipäätänsä, että muutenkin tämä, mitä niin kuin ollaan aina haluttu musiikillamme jollain tavalla tuoda esiin, on se periksi antamattomuus ja jollain tavalla se eteenpäin menevä voima, niin sen takia me ollaan käytetty tuota pioneerisanaa, mutta se on jostain syystä irrotettu ihan ehkä vähän liian tarkasti siitä niin kuin koko asian yhteydestä, että sitä on nostettu joka paikassa esiin jossain vaiheessa. Ja just toi grime, niin kyllähän grimeä Suomessa on tehty, siis biittää varmasti, mutta kun grime on paljon muutakin kuin pelkät biitit. Mm. Että se, että kyllä mä edelleenkin se meidän ensimmäinen EP oli ensimmäinen Suomi Grime EP, ja meidän ensimmäinen pitkäsoitto oli ensimmäinen Suomi Grime pitkäsoitto, että ei se sinänsä tarvitse sen enempää perusta. Minä vuonna se EP tuli? EP tuli 2006. 2007, muistaakseni. Joo. Koska mä en osaa, niin kuin, eikö Töölön Ketterä ole grimeä? Ja mun mielestä. Ja Sonny, mutta nekin tuli paljon myöhemmin kuin te. Niin siinä en mäkään osaa sanoa, että mä olisin kuullut aikaisemmin mitään suomen kielestä musaa, missä olisi grime-vibaa. Varmasti sitä voi olla, mutta en törmännyt. Kyllä meillä se niin kuin lähtökohta lähteä tekemään oli se, että me haluttiin tehdä se, niin kuin, me ei kuultu sellaista musaa, mitä me olisi haluttu kuulla niin kuin Suomi-rapissa, joten me alettiin tekemään sitä itse, että tuntuu, että ehkä silloin oli vähän jämähtänyt tilanne, että haluttiin niin kuin nostaa sitä tempoa, joo. Mikä ehkä ymmärrän. Siihen niin kuin meidän nopeeseen flowhun toimi hyvin, että me haluttiin niin kuin viedä sitä vielä yhden kavion edelle. Joo, just se, että vähän niin kuin vaikka haluamatta ehkä ollut, mutta se on aina jollain tavalla meidän musa on, ehkä meillä on ollut aina jonkinnäköinen vastareaktio siis siihen, mikä on joko maailmassa sillä hetkellä tai musaskenessä tai missä niin kuin valloillaan tai niin kuin kytevänä siellä. Että siis se, että jos miettii niin kuin meidän uusinta levyä, että meillä on tosi pehmeitä arvoja jollain tavalla ajavaa tai niin kuin käsittävää tekstiä ja siis hyvin tämmöistä lähimmäisen rakkautta ja ylipäätänsä rakkautta edistävää lyriikkaa, niin se on jollain tavalla siis se toimii niin kuin meillä hyvin semmoisena just vastavoimalla kaikelle sille ulkoiselle hälinälle, mitä tällä hetkelläkin esimerkiksi yhteiskunnassa ja maailmassa on. Että jos puhutaan arvoista, niin kyllähän ne on tosi paljon koventuneet tässä. Et sitten on jollain tavalla aina hieno taas sitten itse tehdä sitä, mitä me itse halutaan. Ja juuri tosi niin kuin sanoit, että luoda se oma polku sinne niin kuin kaiken sen ison metsän keskellä. Tosi hyvin sanottu. Ja
voin lämpimästi suositella, jos HZX Squad ei ole tuttu, niin jos maailman tilanteet kiristää ja vallalla olevat jutut harmittaa ja ärsyttää, niin pistää vähän hassia soimaan, niin kyllä hymyilyttää ihan eri tavalla. Et kiitos siitä, kevennätte maailman tuskaa ihmisillä. Että kyllä hyvää viestiä Landelta tarvitaan aina. Mä en tiedä, kuinka linjassa, mulla on tässä nimeltä mainitsematon iso suoratoistopalvelu tukena, niin kun ruvetaan käymään vähän teidän diskografiaa läpi. Haluaisin muistoja musamatkalta teiltä niin kuin julkaisuihin tukeutuen. Ja tänne kun mä kurkistan, niin täällä on paljon puhuvasti titlellä Crime ensimmäisenä. Ja timestampi on vuodessa 2015 ja tää on ollut sinkku. Onko tää ihan oikeasti ensimmäinen julkaistu HZX Squad -kappale? Näin niin kuin virallisesti teidän ensimmäinen single. Sen jälkeen on Hevosia ei ongelmia, joka oli ensimmäinen biisi, jonka mä riemastuneena kuulin. Mehän lähdettiin vähän myöhemmin tuohon, eikö me lähdetty vähän myöhemmin tuohon Spotify-kelkkaan? Meillähän lähti se YouTuben kautta eka. Joo, eli tubessa on mahdollisesti jotain vielä aiempaa. Joo, siis me oltiin siis kultapassokerhossa oli tämä Söri Ake saanut jostain käsinsä, joku oli vuotanut sille noita meidän keskeneräisiä biisejä. Ja sit se soitti siellä Massit heinää rassi, eikö ollut? Joo, se oli. Ja sitten toinen, oliko Nakki, taisi olla toinen. Tietysti. Saatto olla joo. Massit heinää rassit sitten joku sitten oli ripannut ja laittanut YouTubeen. Ja sehän keräsi jonkinnäköistä pieniästä pöhinää siinä silloin, kun se tuli. Koska osahan jo tunsi meidät entuudesta. Et meillähän oli silloin 2007-2008, kun meillä tuli. Toki se oli vähän ehkä silloin tuotantoarvollisesti, ei niin jollain tavalla, ei oltu niin kiinnostuneita itse siis tuotantoarvoista kuin nykyään tai tuossa 2015 taitteella. Mutta silloin EP:n aikoina ihan 2007, niin kyllähän me silloinkin kierrettiin ihan isoja keikkapaikkoja Tampereella, Kyy-Otaloa ja Vastavirta-klubia tällä, että kyllä sitä pöhinää löytyi jo silloin, että sitten taas se, kun meiltä tuli, sitten joku oli ripannut sen Massi-heinä-rassi-biisin sinne YouTubeen, niin sitten se oli jollain tavalla aika tällainen niin kuin luonnollisesti syntynyt reaktio, sillä että sitten kun me itse huomattiin, että jaa, että ehkä nyt olisi aika sitten laittaakin jotain ulos. Mehän tehtiin sitten toi Hevosia ei ongelmia -video sitten hyvin nopeasti siihen perään ja laitettiin se biisi sitten samalla. Vähän niin kuin ekana sinkku julkaisuna, meillä ei ollut levyyhtiö silloin vielä ollenkaan siinä taustalla. Ja eikä meillä ollut Spotifyta kummallakaan silloin vielä missään laitteessa ja se ei kiinnostanut edes meitä siinä vaiheessa, että YouTube oli oikeastaan se mesta silloin, missä ylipäätään se julkaistiin tavaraa enemmän ja missä se ehkä pyöri se striimi tai nämä kuuntelut. Oli musavideoilla oli paljon isompi merkitys jieneen silloin, niin silloin iskettiin se nettiin ja sitten sehän räjätti aika nopeasti potin, että sitten me päästiin tosi nopeasti keikoille ja sitten Hevosurheilu teki tosi nopeasti meistä koko lehden historiansa ensimmäisen musiikkiaiheisen haastattelun. Joo, se oli hieno juttu. 100-vuotias lehti ja ensimmäinen musiikkijuttu koskaan. Jep. Se oli se poiki tosi nopeasti sitten Hevosia ei ongelmia. Mutta ehkä tuommoinen sitten virallisena julkaisuna saattoi itse asiassa Crime olla ensimmäinen. Crime oli ensimmäinen virallinen sinkku niin kuin Spotifyssa, näin mä sen levyyhtiön kautta, joo. Mutta teiltä tuli EP 2007. Joo. Ja mitä sitten tuossa, ja jos ensimmäinen Grime tullut 2015. Aikamoinen harppaus kuitenkin vuosissa. Niin mitä näiden vuosien aikana on tapahtunut? Mitä siinä välissä? Syötiin kauraa. syötiin kauraa ja syötettiin kauraa. Huolettiin paljon. Meillä oli tosi monta makkarakonetta siinä välissä, mitä jouduttiin. Siis se oli aikamoinen, ne vuodet oli aika, ne meni aika nopeasti siinä ohi. Totta kai me nyt sitten tietenkin taitoja myös kehitettiin siinä samalla, että ei musan tekoa ikinä lopetettu. Että eikös me siinä niin kuin kaiken ohella tehty sitä? Tehtiin joo. Ehkä siinä oli se, niin kuin mitä tuossa aikaisemmin sanoin, että oli silloin ekan EP:n aikana vähän turhautumista siihen niin kuin ehkä genren tilaan. Niin sitten tuntui, että toi korjasi sen tuossa niin kuin 5 vuodeksi, mutta sitten se palastaa se sama asia. Ja tosiaan siihen aikaan oli sitä, tuntui, että se oli vähän niin kuin Metsolan Erkin kaivuri se makkarakone, että sen kanssa oli tosi paljon haasteita. Että sitten kun me siinä 2012 ostettiin uusi, niin sitten oli taas aikaa mulle.
Niin, pystyi taas ottaa vanhan FL-studion, tai Fruity Loopsihan mulla silloin oli edelleen käytössä, niin sen sai kaivettua sen vanhan PC jostain mummon vintiltä, ja sitten sehän oli se 2014 meillä tuli ns. Nämä comeback-biisit, eli Hevosi ei ongelmia, mutta sitten tosiaan, kun levyyhtiöt kiinnostui meistä, ja me päätettiin silloin mennä tuonne Overdog Recordsille, ja jossa ollaan toki pysyttykin tähän päivään asti, niin Overdog Records ja Rinteen Tuomas silloin halusi meidät sinne remmiinsä, niin se oli sitten siinä aika lailla 2015 varmaan alussa, kun se Crime tuli. Ja sitten me julkaistiin myös aika nopeasti se Hevosia ei ongelmiakin sen Spotifyhin nakki, part 2 taisi tulla siinä, ja sitten tuli koko levy sitten 2005 toukokuussa. Et koko levyhän oli 2014 varmaan hyvin pitkälle valmiina, ja nuo biisit tehtiin 2013, tai nämä, mistä nyt puhuttiin just. Siinä oli monta omalla lailla pimeämpää ja valoisampaa, vähän vuorotellen vuotta välissä sitten, missä me niin kuin jollain tavalla ladattiin itseämme ja myöskin oltiin valmiina sitten tähän meidän toiseen tulemiseen, mikä on edelleenkin sitten, se konehan on edelleen käynnissä, vähän samalla lailla kuin se makkarakone, joka tuli 2012. Joo, ja se on hauskaa ajatella sillain, että sillain oli erilainen toi musakenttä silloin, että meillä ei ollut mitään muuta kuin se Massit heinää rassit siellä YouTubessa, mutta silti me saatiin aika monesta levyyhtiöstä niin kuin yhteydenottoja, mistä me sitten päädyttiin Overdogille, koska niin kuin meillä klikkasi Tuomaksen kanssa hyvin siinä. Joo, ja sitten se oli ehdottoman tärkeää, että saadaan Vinska. Me ollaan ihan siis fyysisten äänitteiden puolesta puhuja ja ystäviä oltu aina, että siis se, just se vinyyli oli ihan ehdoton vaatimus silloin, ja sitten kun saatiin se tehtyä tietenkin, niin se oli yksi kanssa, ja muutenkin just se, että klikkasi, että kyllähän niin kuin Rinteen Tuomas Rinne on ihan selkeä visionääri, että se on meidätkin sainan. Just näin. Joo, pakko olla hyvä maku. Tämähän on raikas homma, että täällä tietysti se kertoo ehkä siitä, että on ollut aikaa kypsytellä, mutta Älä koske mun hevoon, niin siinä on peräti 16 biisiä. Tuntinen rypistys, ja sehän on tänä päivänä ihan siis maraton, jos albumeita miettii, niin tykkäättekö te laittaa paljon kamaa, onko se oikein niin kuin tietoinen ratkaisu, koska teillä ei tollaisia puolen tunnin miltei EP:itä nämä levyt on, vaan saa oikeasti sitten kuunnella ja tavaraa riittää, niin onko se ihan tämmöinen lähtökohtaisesti suunniteltu juttu, että kun Hassi julkaisee, niin tulee paljon musa. Eikö se ole? Kyllä se on sillä tavalla, että jos ajattelee, että aihepiiri on kuitenkin suht laaja, että me puhutaan aina hevosesta, niin sillä tavalla, että kyllähän se ei sitä nyt ihan 8 biisiin pysty paketoimaan. Ja sitten jos ajattelee, että meillä on jatkunutkin toi meininki aika, oliko meidän uudella levyllä 23 biisiä, että sitten 16 biisiä oli ekalla levyllä, 14 toisella ja sitten 23 tällä uusimmalla vai 22, nyt ei ota muistaakseen, mutta ja siinä oli itse asiassa 2 levyä siinä uusimmassa levyssä. Niin kyllä joo, totta kai me kokonaisuudet on kuitenkin, se on se meidän juttu, mitä me edelleen, että vaikka me tykätään sinkuttaa tosi paljon biisejä, niin kyllähän me silti kokonaisuus edellä noita levyjä tehdään. Ja sitten niissä on kuitenkin se, pitää siinä jollain tavalla saada se koko, aina se yhden levyn konsepti paketoitua sitten ne langat yhteen, ja se 16 biisi on aika lailla just jämpti hyvä määrä. Niin, ehkä näkee noin meidän levyt vähän niin kuin elokuvana, että siihen täytyy niin kuin tulla se tietty juonen kaari, ja sitten joskus se lähtee pidemmälle. Missään nimessä me ei ole tehty niin, että meidän täytyisi pistää jokainen meidän tekemä biisi pihalle, vaan me on aina laitettu ne parhaat niin, että se elokuva tulee täydelliseksi. Oikeastaan toisaalta sitten samaan aikaan me ollaan näillä laitettu meidän kaikki biisit pihalle. Koska ne on kaikki parhaat. Niin. Ei me yleensä, siis se on just, että kun me studioon mennään, niin se on se, yleensä ne löytää heti paikkansa, tai se ajatus, mikä on siinä, kun me lähdetään tekemään biisiä, se löytää tosi nopeasti se paikkansa siihen levyajatukseen, että se on siinä konseptissa tosi nopeasti, että yleensä se on joku aika, että kun tehdään levyä, niin se koko aika siinä levyn teossa jollain tavalla niin kuin kuuluu siinä soundimaailmassa, että se on aina aika yhtenäinen, että siksi se on jotenkin ollut tosi helppo sillä, että kun tulee biisi, niin se on tosi vaikea jättää pois sieltä, koska ne yleensä niin hyvin jokainen biisi jollain tavalla nitoo toisiaan yhteen siellä. Et se on vähän niin kuin vetoketju.
Et kun se vedetään alhaalta ylös. Biisejä on siinä ja sitten se takki on kiinni. Joo, ja se, meillähän on kuitenkin tosi laaja toi aihepiiri, mistä me puhutaan. Me katsotaan sitä aina hevosmiehen silmin, mutta siellä on niinku, aiheita on kuitenkin laidasta laitaa. Tuo on tosi hyvä just se, että vaikka meillä niinku tosi keskiössä onkin hevonen tietenkin, jokaisessa biisissä jollain tavalla, niin ei ne kaikki biisit silti ruodi pelkästään sitä hevosta ja, tai meitä, vaan siis kyllähän meillä on isojakin teemoja. Puhutaan kuolemasta ja rakkaudesta ja puhutaan syntymästä, puhutaan perheestä, puhutaan kavereista, puhutaan menneestä ja tulevasta ja ylipäätänsä maailmasta. Että se ei ole missään nimessä, me ei olla mikään yhden tempun poni noissa aihehommissa, vaikka joskus virheellisesti ajatellaankin. Uskonnosta puhutaan paljon ja myös arkisia teemoja meillä on. Niin tämähän on siis, ei vaan mennä sanoa, että lähestulkoon uskonnollinen homma tämä ylihevosen siunaus, mutta siis totta, tämähän on tässäkin suhteessa hyvin niin mielenkiintoinen brokkis. No siinä mielessä just, että jos puhutaan vaikka näistä maskeista, että kun me ei haluta millään nimellä, että tämä henki löytyy, tässä ollaan millään tavalla vietä tätä mitenkään henkilökulttiin, vaan siis me halutaan, että asia pysyy asiassa ja katse pysyy asiassa, niin me ei olla missään nimessä siis henkilökultti, vaan me ollaan ylihevosen kultti. Joo, hevosen näin. Kultti. Anteeksi, mä nauran vakavalle asialle, mutta se oli pelkällä rakkaudella hörähdetty. Millainen on sitten tyypillinen Horse Attack Squad -sessari? Meinaatko? Niin, siis biisintekosessio. Niin. Miten teidän biisit syntyy? No, alkaa aika aikaisin aamusta, että toki siinä on aikaisemmin jo tehty tallityöt, mutta yleensä aloitetaan jo 8-9 aikaan aamulla. Mennään studiolle, V65 alkaa tekemään siinä biittiä ja sitten aletaan yhdessä hahmottelemaan aihetta. Ja todennäköisesti siinä jo biitintekovaiheessa, niin mä itse alan kirjoittelemaan siihen juttuja. Ja sitten vähän katson, että mitä V65 kirjoittaa, ja sitten sen pohjalta me niputetaan se niin kuin molempien verset yhteen, ja sitten usein V65 kirjoittaa kertosäkeen siihen, tai sitten mietitään sitä yhdessä. Niin se yleensä lähtee just tollain, että siis meillä on yleensä joku 9-16 on semmoinen aika, kun me tehdään meidän muusaa, että me ei yleensä tehdä iltasella ollenkaan, että se jotenkin aamu on se, aamupäivä on jotenkin se kaikista inspiroivin hetki meille, niin jotenkin toi sitten, ja just toi usein tehdään just yhdessä. Me tehtiin ennen paljon enemmän erikseen, ja toki edelleen osa biisestä syntyy sillä lailla, että itse teen biitin, ja sitten siihen tulee joku kertsiajatus ja mahdollisesti jotain versentynkää, ja sitten me jatketaan siitä myöhemmin studiolla. Mutta nykyään on jotenkin toi on, musiikin teko on tullut paljon hauskemmaksi myös se, että me tehdään sitä enemmän yhdessä samaan aikaan. Ja se on just myöskin yksi osa syy, miksi meidän mielestä me musiikissa jollain tavalla me on menty paljon, jollain tavalla paljon parempaan suuntaan. Ja tykätään totta kai kaikesta meidän tekemästä musasta, mutta se, että niin kuin jollain tavalla ollaan löydetty joku aivan uusi taso siinä, että ollaan tehty se niin kuin paljon enemmän yhdessä sitä musaa. Se on paljon hauskempaa sillä. Joo, jos miettii vaikka ekaa levyä, niin se kirjoitettiin aika lailla erikseen, okay. että V65 teki biitin ja usein kertsin tai sitten joku muu keksi siihen aiheen ja sitten me kirjoitettiin niin kuin tahoillamme siihen, mutta nyt me on niin kuin löydetty tuommoinen hedelmällinen tapa tehdä ja musta tuntuu, että se on myös nopeuttanut tätä meidän prosessia. On. Silloin sä ajattelet, että meillä tuli levy viimeksi, elokuun? No, tuli viime vuoden elokuun lopussa, niin me ollaan sen jälkeen tehty 16 vai 18 biisiä, eli meillä on periaatteessa tuo neljäs levy valmis jo, wow. Joka tulee siis ensi vuonna. En tiedä, onko paljastettu nimeä vielä, mutta siis ensi vuonna on tulossa neljäs Horse Attack Squad -pitkäsoitto Mummoni, Muni, Mun Tammani. Joo, se on Horse Attack Squad -trilogian neljäs osa. Olette uskomattomia. Vielä jos mennään debyyttiin, kun nämä pitkäsoitot, debyytit usein on sellaisia, mihin aina palataan, niin Älä koske mun hevoon, niin miten te niputtasitte, mitä se teidän mielestä, tai mitä se teille merkitsi ja
mitä se piti sisällään, jos joku ei ole vielä sitä kuunnellut. Se on kulttiklassikko. Kannattaa mennä kuuntelemaan. Aika hyvin niputettu. Se oli, ja siis se ei olisi meidän itse nimeämä kulttiklassikko. Se on monessa otteessa kuitenkin mainittu, ja mä olen ehdottomasti tohon. Se oli semmoinen, meillä oli tarve viedä kulttuuria eteenpäin omalla tavallamme ja viedä sen, tehdä sitä oman näköistä. Ja se oli semmoinen askel, mikä ehdottomasti sitten toteutti nämä meidän tavoitteet. Ja se oli se meidän varsinainen comeback kautta esittelylevy, että se on ehkä enemmän se ensimmäinen levy sitä, että mikä me ollaan, kuka me ollaan, mistä me tullaan ja miksi me tullaan ja mihin me ollaan menossa. Se on semmoinen niin kuin yleispätevä. Ja sanotaan, että siinä on ehkä enemmän nimenomaan niin kuin toi levyn otsikko, titteli, nimihän se, niin kuin se kertoo hyvin paljon siitä sisällöstä. Että se on myös samalla, se on aika lailla, se on sama varoitusteksti lukee meillä tallien tuolla lähistöllä sitten kyltissä, että siis se on hyvinkin tämmöinen perustavanlaatuinen, tämä on Horse Attack Squadin uusi tuleminen levy. Joo, ja musta tuntuu, että sen, niin kuin, sen tekeminen oli tosi vaivatonta, että se niin kuin syntyi aika lailla itsellään se, just niin kuin aikaisemmin puhuttiin, että me ollaan molemmat rappijutuista lähtöisin, mutta sitten me haluttiin niin kuin joku eri tapa tehdä sitä räppiä. No siinä te onnistuitte. Meillä on ollut Tuomaksen kanssa tapana, kun näitä albumeita käydään läpi, niin tehdä tuommoinen tsekkaa, jos et usko, valinta. Niin jos ihmisellä on Älä koske mun hevoon albumin kanssa aikaa vain yhdelle trackille, niin minkä te koette, että olisi se, että parhaiten ton levyn teille kiteyttää? No, mun oma ehdoton valinta on ehdottomasti Hevosia ei ongelmia. Et kyllä se on se biisi, mikä meidät jollain tavalla nosti uudestaan tähän niin kuin enemmän, ihmisten tietoisuuteen ja toisaalta niin kuin lyriikat ja biitti ja kaikki siinä on semmoiset jutut, mitkä natsas tosi hyvin yhtään silloin tehdessä. Ja se on aika ajaton biisi, että se toimii edelleen, että se ei ole vanhentunut. Vaikka ollaan tyylillisesti ja taidollisesti ja jollain tavalla menty eteenpäin ja aina voi ajatella tämmöisiä asioita, niin siinä kuitenkin jotain tosi puhdasta siinä biisissä. Että se edelleen resonoi ehkä, niin kuin, se on meidän tuotannossa varmaan meidän tärkein biisi. Mitä sä oot mieltä? No mä oon samaa mieltä. Jos mun on mahdollisuus nostaa toinen, niin mä nostan sitten Mulla on hevonen, koska se on varmaan meidän kuunnelluimpia biisejä ja mun mielestä siinä niinku se on tehty jo paljon ennen sitä 2013, varsinkin biitti on tehty kauan ennen, mutta siinä kuulee aika paljon sellaista soundia, mitä Suomi rapissa on nyt. Niin, siinä on tosi, siis jos miettii tuommoista tasakikkipoljentoa, niin ei siihen aikaan vielä hirveästi ollut tuollaista. Tai sanotaan ehkä siinäkin mennään enemmän tuommoiseen, me ollaan fiilistelty itse 2000-luvun alun tämmöistä Suomi-elektrosoundia tosi paljon, Hollanti-elektroa jossain vaiheessa ja näin poispäin, niin siinä on sitten jollain tavalla kaikuja ainakin oman tuotannon, tai siis siihen niin kuin oman tuotantoon tullut sitten sieltä, että siinä biisissä on kanssa sitten niin kuin jotain sellaista, niin kuin mikä tosiaan sitten ehkä nyt on enemmän valoilla. Niin, sellainen soundi oli ehkä jollain tasolla vähän kirosana siihen aikaan, niin kuin koko tasabiitti saattoi olla, mutta meille se oli vaan niin kuin musaa, niin kuin V65 tuossa hyvin summas, että me ollaan sen räpin lisäksi niin tuolta niin kuin bassomusassa on myös meidän juuret, niin meillä oli tosi luonnollista yhdistää nämä asiat, koska me niin kuin fiilisteltiin molempia genrejä tosi paljon. Ja tossahan on siis ihan valtava, toihan on aivan valtavan kivaa musaa sillain livenä vielä tuommoinen house-pohjainen tai elektropohjainen tasabiitti. Että siihen on ihan älyttömän siisti räpätä. Kuten hevot mainitsi, niin sinkuttelua ei kuitenkaan vierasteta, vaikka kokonaisuuksien kanssa tykkäätte puljaa, mikä tietysti sopii hyvin tähän suomalaisuuteen ja kädet liikaseksi maalaismaisemasta, niin fyysinen tuote ja kokonaisuus on asioita, mitkä mä helposti tässä näen. Mutta tässä kuitenkin sit sinkuttelitte hyvän tovin, erinomainen putsaa hevoa, hevosmies, joka toi grimin Suomeen reteesti siellä kuitenkin. Ja tuplasinkku BAB ja hevonen on presidentti, jossa erinomainen DJ Hassimokin vierailee. Voit olla mies, Vilillä clickbangeri siellä. Mennään jo vuodessa 2018, näin nämä vuodet etenee. Mulla on hevonen part 2.
Ja vasta sitten 2018 oli suurella ylihevosella sellainen fiilis, että nyt pojat saa jälleen niputtaa tekemiset albumin muotoon ja suuren ylihevosen armosta albumi oli pihalla. Minkälainen, mitä kaikkea teidän kärryissä kolisi näinä vuosina, kun siirryttiin ekasta levystä tähän kakkoseen? Nopea aikamatka. Miten kehityitte näinä vuosina? Nakkeja ja uskonnollisia tekstejä, sanotaan näin. Meillä oli aika lailla tuommoinen uskonnollinen, jos ei nyt herääminen, herättyhän on ajat sitten, mutta sanotaan, että me haluttiin ehkä niinku tuoda se meidän oma usko ja sitten se ylipäätänsä sitä niinku meidän hengellisyyttä tuoda enemmän esiin tokalla levyllä. Jos ensimmäinen levy oli sitä Suomi Grimin niinku ensimmäistä tulemista niin sanotusti, tai sanotaan tämmöistä isompaa ja uutta tulemista ja kulttuurin eteenpäin viemistä, niin se oli taas sitten tämmöistä niinku haluttiin lyödä kaviojäljet siihen sementtiin ja myöskin tuoda se hengellisyys esiin sitten tällä tokalla levyllä. Joo, ehkä eka levy nimenomaan esitteli meidät ja Suomi Grimin, niin tällä toisella me haluttiin sitten esitellä ylihevonen ja me onkin kutsuttu sitä Grime Gospel nimellä sitä toista levyä. Ymmärrän. Se oli pitkään työnimenä sillä. Gospel Grime. Grime Gospel, kummin päin se nyt olikaan, mutta sehän oli pitkään työnimenä ennen kuin me sitten päädyttiin tohon otsikkoon, mikä siinä nyt on. Mutta aika hengellisissä tunnelmissa oltiin. Me haluttiin sillain, että vaikka se tietynlainen pöhinä siinä ympärillä oli aika kova sen ekan levyn jälkeen, niin me ei niinku haluttu lähteä heti vaan tekemään jotain, vaan tehdä niinku mahdollisimman hyvin ja mahdollisimman kattava ja myös niinku uudenlainen levy taas. Ja sen takia se otti tuon kolmisen vuotta. Joo, ja sitten just toi, kun haluttiin laittaa näitä sinkkuja pihalle hyvä määrä ennen kuin toi levy ilmestyy. Että ollaan aina tykätty. Se on joku kiva. Tykätään sinkutella, kun siinä, niin kuin, siinä on aina joku uusi tämmöinen pieni etappi aina siinä niin kuin ennen levyä. Monta etappia, että on kiva aina fiilistellä odottaa ja pääsee kuvaan videoita. Se on meidän ihan suosikkiharrastuksia. Tai... Puhutaan siitä myös. Joo, se on tosi siistiä hommaa sekin. Niin jotenkin toi on kiva laittaa aina vähän niin kuin näyttää maista. Ja se viedä just toi, tällä levyllä oli, niin kuin sanoit just toi, että ei tehdä toista levyä uudestaan. Eihän kukaan, tai no ei voi sanoa, että ei kukaan halua, kyllähän monikin haluaa tehdä, mutta me ei halua tehdä sitä toista levyä uudestaan. Että vaikka meillä siellä Grime soi, niin siellä on myös paljon muuta. Esimerkiksi mulla on hevonen part kakkonen itse asiassa tässä vaiheessa, niin siinäkin ollaan taas aika pehmeissä tunnelmissa. Ja siinäkin olisiko ollut itse asiassa toinen instrumenttifiitti ikinä, suuri maestro Laukatenho Mattila soitti siihen sitten saksofonittiin. Jotenkin toi koko levy, siinä vähän tuotiin vähän enemmän, vähän uutta sitä, ehkä herkempää puolta meistä. Se on siis jos sitten sanotaan, että tämä on ollut aika luonnollinen jatkuma tuosta ensimmäisestä tähän kolmantain ja sitten nyt toki tähän uusimpaan sitten, mikä on tulossa vasta, niin se on ollut aika siinä on menty ehkä semmoisesta synkemmästä ja aggressiivisemmasta, niin kuin otettu se messiin, mutta otettu myös samalla paljon myöskin pehmeyttä mukaan. Onko niin, että V65 vastaa autoritäärisesti biittiosastosta? Kyllä, kaikista. Paitsi ekalla levyllä on 2 biittiä vai 3 biittiä, teki Kavio Milton. Joo. Kyllä. Mutta nykyään siis tokasta levystä lähtien on vastaan kaikista biiteistä, kyllä. Joo, ja tuosta ehkä toi niinku putsaa hevastahan meillä lähti se toi niinku itse videoiden tekeminen, vaikka me tehtiin hevosien jongelmia, mutta itse kuvaaminen lähti. Niin, me ei oltu aikaisemmin näytetty, no on hevosien jongelmissa, kyllä me näytetään nämä meidän naamamme, mutta ei me oltu muuten sillä lailla ikinä esiinnytty itse noilla videoilla, mutta sitten taas kun ekan levyn jälkimainingeissa toi live lähti aika vauhdilla, että me päästiin keikkamyyjälle ja sitten meillä oli paljon keikkoja siellä täällä tuolla ympäri Suomea, niin sitten jotenkin toi, että oltiin ylipäätänsä yleisön edessä enemmän, niin jotenkin haluttiin sitten tuoda sitä myös noihin videoihin. Ja sitten kun me ekaa levyä käytännössä oltu sinkutettu ikinä, vaan se oli meille vähän vierasta hommaa,
koska me oltiin tosiaan YouTuben kautta julkaistu pari ja sitten tosiaan Overdogin kautta tuli muutama tämmöinen just ennen sitä levyä. Levyhän oli melkein, tuli sitten saman tien melkein, kun liityttiin Overdogille, niin jotenkin oli sitten tässä hyvä ovi ja Rako julkaista näitä sinkkuja tokalle levylle. Ja päästä myös esiintyyn itse näissä videoissa, koska se on ihan piru hauskaa. Ja sitten vähän niin kuin ehkä jollain tavalla konseptia, tätä meidän koko konseptia sitten jollain tavalla laajentaa ja ehkä niin kuin tiukentaa ja selventää ja rönsyillä, mutta myös samaan aikaan jollain tavalla tiivistää. Itselle toi toinen levy just on se, että Ylihevonen oli tuonut meidät siihen pisteeseen ja mahdollistanut tämän, niin halusi antaa sen kiitoksen sillä ja myös niin kuin muiden ihmisten niille mahdollisuuden kokea Ylihevonen. Niin, aivan. Niin, kun kuitenkin se liittyy niin vahvasti siihen meidän liveenkin, niin sitten jollain tavalla oli sitten siistiä, että sitten kotonakin pääsee tähän samaan hurmokseen. Puhutaan tässä vaiheessa hetki, kun selkeästi se on teille tärkeä asia, niin niistä videoista. Millä kulmalla te lähestytte HZX Squad-musiikkivideoita? Se on kivaa, se jo sanottiin, mutta mitä te haluaisitte videoilla ne eniten viestittää? No, kun me halutaan tuoda se meidän yhteinen energia ja se hauskanpito ja sitten se ylipäätänsä se niin kuin hevoseen liittyvä semmoinen positiivisuus, niin kyllä me aina sitä yritetään ja pyritään tuomaan noissa videoilla esiin. Et se on jollain tavalla, kun itse, meillä on muutama hovikuva ja myös meidän itsemme lisäksi on Akira Seppänen ja sitten Video Kalliala ja sitten Juuso Aalto, Kuvia Aalto, jotka on kaikki tehnyt meille videoita, niin se on kuitenkin hyvin pieni prosentti siitä, mitä me ollaan itse tehty. Että siis suurin osahan videoista me ollaan tosiaan kuvattu itse kahdestaan, pääosin kahdestaan, niin siinä on joku, pääsee tuonne jalkautuun tuonne kaupungille tai ainakin muualle ja pystytettyä standiin ja pääsee siinä sitten jollain tavalla tekemään sitä samaa meininkiä vähän mitä liveissä, mutta sitten taltioida se kameralle ja luoda joku tarina sitten. Meillä on yleensä siis, mehän ei välttämättä edes käsikirjoiteta kaikkia videoita, vaan me kuvataan tosi paljon yhden päivän aikana ja saman päivän aikana tehdään editti ja yleensä, ja itse asiassa kaikki videot, mitä me ollaan tehty, on tehty puhelimella. Eli wow. Siis, että se on se meidän juttu, että me saadaan se liikkuvuus on meillä se suurin tai niin kuin tärkeä osa, että me saadaan kaikki tehtyä aina niin kuin heti silloin, kun huvittaa. Kova. Ja löydetään joku paikka. Leikkaus myös on tehty puhelimella. Viimeksi esim. Kun me oltiin täällä käymässä ja lähdettiin junalla sitten Villilää kohti, niin me tehtiin siinä matkalla video. Asia kunnossa. Sanoitte aikaisemmin, ja niin ihan oikein sanoittekin, koen itse samanlailla, että teidän matkan alkutaipaleella musiikkivideot oli ihan eri roolissa ja levyyhtiöartistit sai isompia budjetteja tehdä videoita ja miljoonat paukku tuolla artistien musiikkivideoilla ja muulla, niin onko teillä edelleen kuitenkin merkittävässä roolissa teidän vaikka fanikunnan piirissä, että Hassin videoita venataan ja teidän homma elää ja hengittää niistä, vai onko se ennen kaikkea vaan sitä, että teistä on kivaa ja te haluatte sen tarjoa? Onko sillä, minkälainen rooli teidän fanikunnalle teidän videoilla on? No kyllä huomannut, että noista on aika paljon soittolistoja tai mitä nämä nyt videosoittolistoja tehty YouTubenkin puolelle kyllä. Että kyllä noita niin kuin selkeästi halutaan katsoa putkeen. Että siinä on joku juttu, että varmasti fanit tykkää, mutta kyllä se niin kuin, eihän siis noi katsojaluvut ole enää videoilla läheskään niin isossa roolissa kuin, niin kuin sanoikin, että aikaisemmin. Että pelkästään promohyötynä, niin kyllähän se aika jollain tavalla vähäpätöinen, ei välttämättä, mutta voi hyvinkin olla sillain, toimia ehkä enemmän käyntikorttina tuonne Spotifyn puolelle sitten, tai muihin tämmöisiin niin kuin musiikin suoratoistopalveluihin. Eli siinä mielessä se on ihan puhtaasti, sanotaan, niin kuin iloa taiteen tekemisestä, että taiteen tekemisen ilosta ja luomisen ilosta pääasiassa tehdään noita. Joo, kyllähän toi niin kuin Älä koske mun hevon aikana meidän niin kuin suurin osa kuunteluista oli YouTubessa ja vähemmän Spotifyssa ja nyt se on mennyt taas ihan päinvastoin. Niin se on mennyt varmaan kaikilla, että kyllä, trendihän on muuttunut siihen. Että... No, teillä on selkeä konsepti ja Ylihevonen mahdollistaa ja toisella albumilla toitte tätä uskonnollista puolta enemmän esiin ja mutta kuitenkin matkan varrella
olette omasta Suomi Crime-genrestänne ollut ylpeitä ja tuonut sitä esiin, mutta taidetta kun tässä tehdään, niin teillä on kuitenkin noin selkeä konsepti kuin no, iso mahtava eläin, hevonen, ja teillä on noin maskit. Kuinka paljon olette joutunut ottamaan ihmettelyä ja kyselyä ja ehkä kyseenalaistamistakin vastaan taiteessanne, koska maskit ja mystiikka ja hevonen? No jos miettii tuota Tamperetta ja minkälainen räppiskenen sija on ollut, aika maskuliininen ja ehkä toksisenkin maskuliininen joskus, niin ei tällä Lärvillä kovin helppoa ollut siellä. Et jos miettii, että no, koittaapa tällä naamalla mennä pankkilaina saamaan, niin se ei ole kovin helppoa. Joo, kyllä se taisi olla se 8. pankki. Mites se nyt meni? 8. pankki. Sä olit unohtanut mummon haulikon sinne lätkäkassiin. Joo, niin siinä vaiheessa vasta alkoi niin kuin ensimmäinen keskustelu, ettei meitä heitetty suoraan pihalle. Niin, että siinä niin kuin toi niin kuin kuvastaa ehkä hyvin sitä kulttuuria, mikä myös on pyörinyt tuolla skenen sisällä. Että jos ajattelee, että ei meitä ole ehkä ymmärretty aina. Ja me ollaan aina, koska tämä on hyvin ennenkuulumatonta, ehkä tämä kulttuuri on ollut Suomessa niin nuori vasta, tai onkin räppikulttuuri, jos vertaa tuonne ulkomaille, Jenkkilään tai Britteihin, niin täällä ei ole ehkä totuttu, eikä olla osattu ottaa vastaan konsepteja, vaan täällä kuvitellaan, että siis aito taide syntyy ainoastaan, eikä sano, että kaikki näin kuvittelee, mutta ehkä semmoinen vallalla oleva ajatus on, että musiikki on vakavasti otettava ainoastaan silloin, kun se siinä kerrotaan tarinoita, jostain yleisesti tämmöstä omasta elämästä ja jostain tämmöisestä niin kuin maailmasta, missä suurin osa ihmisistä elää. Koska esimerkiksi mä en itse ole ikinä nähnyt, siis meille on annettu tätä huumoribändinkin leimaa joskus, aivan, mitä mä en ole ikinä itse taas ymmärtänyt. Että aina miettinyt sitäkin kautta, että jos joku menee vaikka tuonne taidegalleriaan ja siellä on iso taulu hevosesta, niin onko se huumoritaulu? Että ei. Niin, varsinkin suomiräppiä ehkä on leimannut se, että se täytyisi olla niin kuin aina sillain tietynlaista, että se olisi ok tai sitten se on jotain muuta. Että kyllä niin kuin sinällään se välillä on ollut vaikea uida siellä samassa vedessä. Niin ja sitten se, että just toi, että niin kuin sanottiin aikaisemmin, että ollaan viety omalla osaltamme kulttuuria niin kuin eteenpäin ja eri suuntaan, niin just tällä konseptipuolella ei tämmöisiä konseptijuttuja hirveästi suomirapissa ole, että sitten jos miettii vaikka Rapakon taakse, niin esimerkiksi jotain MF Doomia ja tämmöisiä, niin ei kukaan niitä ajattele, että se on esimerkiksi huumoriräppäri, vaikka sen konsepti ei ole millään tavalla perinteinen. Ja just niin. Tai Cool Keith. Niin, esimerkiksi. Just. Toi, mitä kysyit sillain, niin kyllähän meille tuli jo varmaan heti tuon hevosia ja ongelmia jälkeen tuli semmoista, että kun tuli sitten seuraava biisi, että eikö tämä vitsi nyt ole jo vanhentunut, niin ei, koska tämä ei ole mikään vitsi. Nimenomaan. Se on hyvin helposti, että pitäisi olla se oma naama ja oma nimi ja itse tehty, itse kirjoitettu, itse koettu, vähintäänkin vierestä katsottu tarina, että se on uskottava. Niin räpin ikuinen aitouskeskustelu. Jep, se varmasti koskettaa myös Horse Attack Squadia. Mutta toisaalta onhan täällä laajalti dikkailtuja maskipäitä tälläkin hetkellä taapertaa. Shout out Stö, jota me ei olla vieläkään saatu tänne. Siellä on naamio ja sairas Stökin huomaa, että konsepti voi pysyä, vaikka haastatellaan. Ihan konsepti voi muuttua. Onhan se, siis eihän siinä muutenkin, jos ajattelee, että ollaan, niin sitäkään ihan, jos vaikka puhuttaisiin, että joku tekee huumoriräppiä, niin mä en ole ikinä ymmärtänyt, miksi on tämä huumori ja miksi on kirosana. Jos miettii, että taiteen tehtävä on kuitenkin koskettaa ja herättää tunnereaktioita ja niin kuin vaikuttaa siihen kokijaan, niin huumori on yksi vaikeimmista taiteen aloista. Niin, no, mutta kai toi liittyy siihen räpin, mikä on musta paradoksaalista aina Suomen räpissä, tai niin kuin Suomessa ylipäätänsä, kun puhutaan räpistä, että kun mietitään juuria, että joo, tulee getosta ja tarkoitus oli kuvata geton arkea, mutta kun meillä ei ensinnäkään ole gettoja. Mutta maatiloja on.
Niin, niin, sitten... niin ei me voida lähtökohtaisesti niin kuin verrata meidän edes urbaaniin kulttuuriin mihin tahansa tai mihinkään muualla, niin kuin, muualla olemaan. Toi on tosi hyvä pointti ja vähän se on se, miksi me ei ole esim. Haluttu kopioida jotain asiaa jostain muualta, koska ei se niin kuin sovellu tänne. Me eletään erilaista maailmaa täällä. Jep. Ja välillä, en mä tiedä, mä koen ainakin sen aina niin, että sitten kun joku tekee kauhean tosissaan jotain tosi gangsta-hommaa suomeksi, niin se tuntuu välillä enemmän niin kuin huumorilta kuin mikä on tarkoitettu huumorirepiksi, koska... Juuri näin. Ja tahaton komiikka on aina. No. Niin, se on yksi niitä meidän genren semmoisia hassuja painolasteja, jotka se on räppiä enemmän tai vähemmän vaan vuodesta toiseen seuraa. Ehkä se on tässä, tämä genre on Suomessa vielä aika lapsen kengissä, että ei oikeasti totuttu erilaisiin asioihin. Että se pitää mennä sitä tiettyä muottia pitkin, että koetaan, että joku on vakavasti otettava tai jollekin on joku arvostus ansaittu. Että se, me ollaan omalta osaltamme luomassa tätä tietä konseptitaiteen nimissä. Ja toi oli hyvä pointti tuosta huumorista, että jos mä mietin vaikka sitä nuorta hevoskuiskaajaa, joka innostui räpistä, niin kyllä sille niin kuin räpissä se isoin juttu oli ne parhaat läpät. Eikä en mä ajatellut, että se on huumoria. Kyllä se oli mulle niin kuin ihan täysin veristä totista musaa silti. Just näin. Ymmärrän. Mutta aina on hyvät punchlineit, nehän on ollut hauskoja. Niin kyllä. Kyllähän wow-efekti tai nauruun remahtaminen on aina hyvä, että on kyllä hyvä versa saa vähentää kerran hymähtämään jollain tavalla. Suuren ylihevosen armosta albumi kaipaa nyt myös tekijöidensä näitä nostobiisejä, että jos nyt on biisiin tai kahteen ihmisellä aikaa, niin pehmeimpiä arvoja mukanaan tuonut ja uskonnollista havinaa sisällään pitävä, mä nyt kutsun kakkosalbumiksi, niin mitkä te nostaisitte sieltä ihmiselle, kiireiselle nykyihmiselle, mitkä kannattaisi kuunnella, niin saa kuvan levyn teemoista. Haluatko sä onkia ensimmäisenä? No mä voisin nostaa, ehkä Hevonen on presidentti, koska siinä on loistava DJ Hassimo messissä ja se on, niin kuin, se on biitiltään erilainen, mitä me oltiin tehty siihen asti ja sitten siinä on niin kuin aika mun mielestä osuvaa ja tarkkaa historian kuvausta, mutta se on silti todella viihdyttävä kappale. Ja se on keikka. Meillä toimii keikoilla yhtenä parhaista biiseistä, että siinä kyllä niin kuin nyrkit nousee ilmaan aina. Joo, mä nostaisin ihan ehdottomasti ton sama. Tuossa on, se on edelleen varsinkin nyt se on todella ajankohtainen biisi, vaikka me ei välttämättä varsinaisesti olla poliittisia räppäreitä, niin jollain tavalla sitten tietenkin noissa meidän lyriikoissa kuitenkin jollakin tavalla noitakin teemoja sivutaan, niin toi on edelleen ja varsinkin nyt hyvin ajankohtainen biisi ja varsinkin nyt kun on esittänyt keikoilla tänä keväänä, niin jotenkin tuossa on ollut täysin oma energiansa tai täysin eri energia, mitä sen on aikaisemmin ollut. Että tuo on hyvin ajaton biisi tuolta levyltä ja tuossa biitissä oli muutenkin, niin kun puhut siitä erilainen biitti, mitä ollaan koskaan tehty, niin toi biittihan oli alun perin, olisiko se ollut 130 tempoinen tasabiitti, joka sitten tuli vahingossa puoli hidastettua ja sitten siihen huomattiin jumittavamme sitä puoli tuntia putkeen pelkkää hidastettua biittiversiota siitä ja sitten mä tein siihen vielä rummut päälle uudet ja tuosta tuli täysin uusi biisi. Joo ja sitten siinä just puhutaan niin kuin hyvistä ja huonoista johtajista, mikä on tietty suht ajankohtaista. Jep. Ehkä se toinen, mikä on, niin Hevosen niin kuin oli part 4. Se on, joo. Se on, se, kuitenkin, se on yksi saaga, mitä me ollaan tykätty levy toisensa jälkeen jatkaa. Se on kuitenkin yksi tärkeimmistä aiheista, mitä me ollaan tehty. Niin jollain tavalla siinä päästiin ensimmäistä kertaa kertoon ehkä enemmän paljon henkilökohtaisemmin niistä tunteista. Että jos aikaisemmat biisit on ollut kostobiisejä, niin tämä on sitten ensimmäinen biisi, missä hän selkeästi avataan sitä, mitä se on oikeasti mitä se on aiheuttanut meille ja se, että meidän hevonen murhattiin, niin se oli tosi vaikea, mutta myös yksi parhaimmista biisestä tuolta levyltä. Niin se suru pääsi ehkä ekaa kertaa vähän sen vihan alta näkyviin sieltä. Aikaa on kuitenkin kulunut. 2007 oli jo nämä part 1 ja 2. Haluatteko kertoa tästä saagasta, että
kertoa tämän tarinan vaikka tiivistetysti tässä? Että. No, voisit ehkä aloittaa siitä tavallaan biisikohtaisesti. En tiedä, haluaisi mä kertoa tästä nyt hirveästi. Se on, se on vaikea paikka. Se on vaikea kertoa muutenkin. Siinä on, se on ehkä kerrottu kaikista parhaiten noilla biiseillä. Niitä on vähän turha lähteä avaamaan. Siis semmoisia tunteita, mitä on ollut vaikea kertoa jo siellä mikkikopissa, niin se on ehkä vähän turhan vaikea avata tässä. Mutta siis se, että sanon, että käykää kuuntelemaan noin Hevoseni Part kuoli biisit. Ne on henkilökohtaista hassia. Asia, sano Vintiet aikana. Ja niin vaan taas sujuvan sinkuttelun kautta päästiin jo männä vuoteen 2021. Ja kun heikot sortuu hevon tiellä. Heikot sortuu hevon tiellä, aivan eeppinen album title. Ja minkälainen harppaus tässä nyt sitten taas on otettu. Eletään käytännössä nykyaikaa. Se oli koronavuonna tehty albumi ja siis koronavuonna vähintäänkin julkaistu. Ja mitä herrojen mielestä heikot sortuu hevon tiellä -albumi sitten taas puolestaan piti sisällä? Tai pitää? No, ehkä se koronavuonna julkaistiin, mutta se ehkä tehtiin suurimmaksi osaksi 2019 vuonna. Meillä on yleensä ollut tuo albumin teko sillä tavalla, että me saadaan suurin osa biiseistä valmiiksi, mutta sitten siinä on live ja sitten siinä tulee muutama biisi aina, niin, aina sen seuraavan vuoden aikana ja näin, niin sitten se levin paketoimisessa ehkä kestää. Mutta niin korona ei sinänsä vaikuttanut tuon levin tekemiseen juurikaan. Eli ne suurin osa biisestä oli valmiina. Mutta tuossa mun mielestä me otettiin taas yksi harppaus eteenpäin meidän kerronnassa, niin musiikillisessa kuin sit lyyrisessä kerronnassa ja tyyleissä. Ja monipuolistettiin myös sitä meidän soundia. Että niinku tosiaan vaikka meidät Crime-yhtyeen, Suomi-Crime-yhtyeenä tunnetaankin, niin tuossa on kuitenkin paljon muuta. Siellä kuulee sen elektrotausta ja siellä kuulee, että on popmuusa muutenkin on ollut soinut paljon nuorempana. Et siis siinä on paljon, se on semmoinen sulatusuuni se levy. Joo, se on aika paljon ehkä popimpi levy. Me kutsutaan sitä itse murhapop nimellä. Et musta tuntuu, että me päästiin siinä niinku vähän jotenkin rentoutuu. Me otettiin niinku enemmän löysin rantein se. Ja tekeminen oli kivempaa kuin pitkästä aikaa. Varmaan just sen takia, että me tehtiin sitä paljon. Mentiin niin kuin aamulla studiolle ja oltiin siellä toinen normaali työaika. Joo. Se oli jotenkin huomattavasti rennompi levykokonaisuus tehdä. Siinä ehkä vähän tuli sitä samaa sitä ensimmäisen levyn fiilistä, että ei se nyt tokallakaan levyllä mitään yritetty tehdä jotain tietynlaista, mutta siis tällä kolmannella levyllä se vaan siis kaikki tuli jotenkin niin helposti. Sitten tuli itse hommattua paljon niin syntikoita siinä vaiheessa, että sitten siellä on paljon syntikkakamaakin sillä levyllä. Ja sitten esimerkiksi fiiteistä, kun miettii tuolla levyllä, instrumenttifiittinä oli missäs biisissä meillä oli instrumentti? Ainakin Villilään. Siinä on yksi alansa pioneeri mukana. Kyllä, Halmeen Jussi on siinä niin suomalaisen tämmöisen funkin ja boogien pioneeri ukko, joka on esimerkiksi vaikka napakympin tunnarin säveltänyt aikoinaan. Ja hyvät herrat. Hyvät herrat. Mahtavaa. Että hänet pyydettiin siihen, hän lähti. Itse asiassa samana päivänä, kun pyydettiin, niin toimitti jo niin oman osuutensa tuohon biisin, että innostui kovasti. Että siis tuolla levyllä on vähän niin kuin kaikkea, mutta silti se on jotenkin tosi hyvin. Se on kuitenkin, niin kuin puhuttiin tuossa, että se on jonkun tietyn ajanjakson, mikä meidän elämässäkin on ollut sillä hetkellä. Se on sen sisällä tehty, ja se soundimaailma on hyvin yhtenäinen. Vaikka siellä on erilaisia rytmejä ja tyylejä, niin se on silti hyvin yhtenäinen. Ja siinä on myöskin, me lähdettiin myös ehkä tavallista enemmän tai aikaisempaa enemmän tuonne niin kuin elektronihaussin pariin, mikä sitten taas on jatkunut myös tälle neljännelle levylle hyvin paljon. Joo, ja kyllä toi niin kuin mun mielestä ehdottomasti melodisin levy on meiltä, että siellä on paljon melodiaa ja jonkin verran laulua ja tollaisia,
ja ehkä niin kuin itselle sillain isoin tai tollain on niin kuin V65:n laatu, äänenlaatu ja mun mielestä tuonne soundin laatu on kehittynyt tolle levylle niin kuin aikamoisen tuommoisen aidan hyppäysaskeleen. Allekirjoitan tässä haastattelua varten. On tapana lukea läksyt ja kuunnella mahdollisimman hyvin vieraan diskografia läpi. Ja ainakin henkilökohtaisesti, niin mulle uusin albumi on ollut, jos sanoin, että helpoin kuunneltava, niin se ei ole dissi, vaan kehu. Että on, että ehkä se hivenen popimpi kulma toimii mulle ja jalostuminen, mihin suuntaan olette mennyt, niin toimii ainakin meikäläisille tosi hyvin ja en malta odottaa, kun katsoo noita Alejandroa ja fiilistelen elämää, tuorempia sinkkuja, niin mitä sieltä neljännellä sitten tuleekaan, jos suunta on toi. Niin erittäin hyvää duunia ja nimenomaan itsekin huomasin ton, että on soundi niin kuin parantunut, vaikka en olekaan mikään hifi-spesialisti, mutta jotenkin soi vielä paremmin. No keikkavankkurithan tuossa ei tietenkään ole pyörinyt, että onko Heikot sortuu hevontiellä albumilta sitten takataskussa sellaisia biisejä, joita nyt kavio oikein kuopii, että pääsee vetämään, kun maailma on taas auki. Pakko nostaa kaksi biisiä tässä, eli Kunnianmies ja Kaunis päivä. Ne on semmoisia biisejä, joita ollaan päästy onneksi vetämään muutaman kerran, ja ne on aika ne on varmistanut paikkansa jo tollain varmaan hyvin pitkälle ajalle meidän keikkasettiin. Eli ne kaksi biisiä on tuommoista, mitkä mä nostaisin tuolta levyltä. Et ihan ehdottomasti omia suosikkeja. Myöskin semmoisia biisejä, jotka jollain tavalla myös on vienyt tuota meidän konseptia taas askeleen johonkin eri suuntaan. Että ei olla jääty sinne, juuruttu sinne pelkkään synkkään ja aggressiiviseen crime-maailmaan. Et vaikka yhtä tinkimättömästi edelleen tehdään tuota musaa ja lyriikat on edelleen aika lailla myös samoissa aihepiireissä ja myös tästä hevosen puolustamiseenkin, hevosen puolustus... teemoissa liikkuvaa tavaraa, niin jollain tavalla noi biisit on taas vienyt sitä semmoiseen suuntaan, missä ei aikaisemmin oltu. Ja ne toimi myös, kun ne tuli korona-aikana, niin ne oli jollain tavalla se, siinä oli niissä, niihin jäi joku tietty erilainen tommonen muisto kautta energia, mikä on siis kuuluu niissä edelleen, kun niitä soittaa nyt, kun taas tuntuu, että kaikki on auki. Ja kyllä musta tuntuu, että ne on niin kuin livenä meidän noista uudemmista biiseistä, niin ihan ehdottomia suosikkeja ihmisille ollut just Kunnianmies ja Kaunis päivä. Ja niitä on itsekin tosi kiva vetää, kun niissä on niin kuin sillain etenee hyvin. Onko nämä just nyt sitten ne nostot ylipäänsä tuolta levyltä sille ihmiselle, jolla on kahteen biisiin aikaa? No varmaan toi ja sitten kahdesta biisistä puhutaan, niin siihen vielä sekaan Horsmantingi, niin voisi olla semmoinen, millä levy lähtee liikkeelle. Oikeastaan niin kuin noi kolme biisiä on semmoiset biisit, mitkä niin kuin, sanotaan itselle määrittää tuon levyn aika pitkälle. Joo, Horsmanting oli sillä hauska, että sitä vähän niin kuin globaalistikin huomioitiin. Okei. Okay. Musta tuntuu, että siinä on se video ja tommonen, niin kuin, että siinä on vähän semmoista, me kuvattiin kaupungissa kerrankin. Joo, ja siis tollaan oli hauskaa, että toi, niin kuin, jos... Kai sitä Crimin kummisedäksi tituleerataan usein, eli Wiley, niin otti meihin yhteyttä tuon biisin tiimolta, sitten sanoi, että haluaa tehdä meidän kanssa biisin, ja yhteistyötä nyt on viritelty sen jälkeen jonkin verran. Hänet mäkin tiedän, vaikka en ole perehtynyt. Mäkin tiedän Wileyn kyllä. Eikö Wiley ollut vähän, eikö silloin oli joku Twitter-kohu tuossa joku aika? Oli joo. Kaikilla on joku. Kaikilla on joku, joo. Suljettiin joo vissiin aika monestakin somepalvelusta. Tai ihan puhtaasti musiikillisesti, kun miettii, niin olihan se ihan hauska huomata, että toi meidän musa niin kuin toimii myös tuolla toisella puolella järveä. Oletteko te huomannut, siis tapahtuuko jotain tällaista sitten genren sisällä tällaisia, että addaileekö porukka ulkomailla sitten johonkin crime-playlisteille hassia sitten? Että... Joo, on. On ja siis meillä on siis, jos Spotify ihan niin statistiikkaa lukee, niin kyllä siis meillä oli silloin 2016, kun toi... tämmöinen KFC:n masinoima brittikuvausryhmä teki
niin kuin ympäri maailmaa tämmöisiä, niin kuin etsi aina jostain maasta, mä en tiedä, menikö ne jossain parissakymmentä tai kolmessakymmentä maassa ehti käymään siinä sarjassa, ja ne aina kävi yhdessä maassa yhtä bändiä, bändistä teki juttua, ja hän halusi Suomesta tietenkin tehdä meistä jutun silloin, ne halusi tehdä Grimeista Suomessa jutun, ja tota noin, tuli tänne silloin, ja sitten se meni aika viraaliksi silloin tuolla, silloin kesällä 2016 ulkomailla, että sitten sen seurauksena sitten tosiaan tuli paljon ulkomaalaisia faneja, rupesi huomaamaan Spotify-statistiikassakin sen, että toi musa soi oikeasti muuallakin kuin Suomessa. Huippua. Joo, sitä oli juontamassa sen brittiläinen suosittu tubettaja kuin Kallux, mikä sitten niin kuin varmaan kanssa toi niitä ihmisiä siihen ympärille. Se oli kyllä huikea homma, sillain 10 hengen kuvausryhmä tuli Briteistä 2 päiväksi tänne ihan vaan kuvaan meitä. Ja tosiaan ne olisi halunnut jossain täällä tehdä sen, mutta meillä oli niin kuin ehdotonta, että me mennään vastavirralle Pispalaan. Ja siellä vedettiin keikka ja ne kuvasi sen keikan ja teki meistä sen lyhyen jutu. Niin oltiinhan me Helsingissäkin silloin pyörähtämässä jo siinä avoauton kyydissä. Täällä kierrettiin kaupunkia haastateltavana ja sitten oltiin Teivon raviradalla sitten sen jälkeen. Haluttiin sinne mennä, mutta siis joo, se oli aika iso juttu tuolla. Kyllä se keräsi tosi paljon katseluita silloin, mutta ei sitä täällä Suomessa kyllä noterattu ollenkaan. Että ei, no rumba taisi silloin jotain kirjoittaa siitä asiasta, mutta no, kyllä se niinku aivan noteraamatta jäi silloin. Et vaikka toki muuten kyllä silloin noihin aikoihin muistan, että saatiin tuon Suomi-Grimen, tai siis ylipäätänsä niin kuin oman musiikkimme puolesta saatiin silloin kyllä ihan mediankin huomioon. Se nyt ei ole tietenkään, ei se ole meille mikään tavoittelemisen arvoinen asia varsinaisesti, mutta oli hauska ja jännä huomata, että ulkomailla toi potki, mutta kotimaassa ei. Joo, se oli kyllä outoa, että miten vähän sitä täällä huomioitiin. Se löytyy Human Horse-hakusanalla, jos joku haluaa käydä katsomaan, niin YouTubesta edelleen se pätkä. Ja siitä sitten kotiläksyä. Kotiläksyä välittömästi. Muutenkin teillä on muutama tosi nasta yhteistyö takataskussa. Eli kyllä jossain on huomioitu. Muun muassa Veikkaus ei ihan joka räppärin ovelle kolkuta. Joo, ei. Oletteko te hevosurheiluikoneita, että soiko kuninkuusraveissa hassi? Mun kertokaa vaikka Veikkausyhteistyö ja mitä kaikkea teillä on. Kyllähän se on se soidun raveissa se meidän musa. Ja tällä, mitäs se loimihomma oli jo? Niin, on tulossa yhdelle ravihevoselle Horseattack Squad loimi tässä. Mahtavaa. Wow. Veikkaushommahan siis meni niin, että päätettiin tehdä yhteistyötä sillain, että kuitenkin ravit kiertää näissä isoissa tapahtumissa, tai Suomessa on mitä tehtiin me 6 isoon tapahtumaan, ravitapahtumaan. Meiltä tilattiin siis niin kuin jokaiseen biisi ja video. Ja siinä käytiin palavereja ja sitten todettiin, että halutaan nimenomaan tehdä sitten tästä koostaa myös EP, mikä julkaistiin sitten tuonne meidän tämän suuren ylihevosen Heikot sortuu hevontiellä vinyylin kyljessä. Eli se on ainoastaan niin kuin fyysisesti. YouTubesta toki löytyy biisit videoineen, mutta sitä ei ole julkaistu aina virallisesti Spotifyssa tai missään. Eli siis se on fyysinen erikoisuus, niin kuin jos haluaa sen kokonaisuutena, sen tuttu Toto TV:stä EP:n. Eli me kutsuttiin sitten, paketoitiin se tällä nimellä. Mutta joo, me tehtiin siis 6 eri ravitapahtumasta eri kaupungista biisi ja video yhteistyössä Veikkauksen kanssa. Saatiin täysin vapaat kädet. Ainoa rajoitus oli se, että maksimimitta sai olla minuutin biisi ja minuutin video, mutta siis lyriikoihin ei puututtu. Et meiltä tilattiin juuri sitä, mitä me tehdään. Ja ne on ihan yhtä tinkimättömiä biisejä niin sanotusti kuin kaikki meidän muutkin levybiisit. Se oli tosi hauska projekti kyllä, että päästiin tekemään tuonne ravimaailmaan sitten tuommoinen omanlainen kokonaisuus, missä oli tilaajana kuitenkin tämmöinen iso pulju. Mahtavaa. Joo, se oli ihan rohkea veto Veikkaukselta, että me tosiaan saatiin tehdä, mitä me halutaan, ja niillä oli se luotto meihin. Mä luulen, että se palveli meitä molempia. Liittyykö se siihen raviliigakonseptiin? Eikö siinä ollut Kavioliiga. Mikä niin? Kavioliiga oli virallinen nimi, joo. Okei, mahtavaa. Kävittekö keikalla Straveossa?
No ei olla käyty vielä. Me ollaan oltu kerran Teivossa, Teivolla oli juhlavuosi, oliko se 2016 vai 2017, niin me oltiin siellä kummeina. Joo. Eli oltiin siis ihan vastaanottamassa, tai oltiin niin kuin seurassa sitten, kun meidän lähdön voittaja kävi noutaan palkintoon, niin oltiin siellä sitten tämmöisessä kummitoiminnassa mukana. Mutta ei ole varsinaisesti, ei ole keikkaa vielä vedetty, mutta kyllä sekin on semmoinen listassa oleva asia, mikä todellakin tehdään jossain vaiheessa vielä. Että kyllä toi niin kuin hevosmaailma on enemmän, kulkeutuminen on ehdottomasti asialistalla jossain vaiheessa. Se on aika hieno maailma. Itse päässyt vähän kurkistamaan. Meillä on toi Jokimaan ravirata Lahdessa. Tervetuloa sinne. Ja sitten mä siellä kotikaupungissa semmoinen Lahden räppikummisetä, kun saa olla, niin Jokimaan kanssa sitten ollut esiintymässä ja käynyt sitten, kun toi kuninkuusravit-konsepti menee silleen, että sitten kuka on seuraavana kuninkuusravien isäntänä, niin sitten aina käy esittäytymässä sillä paikkakunnalla, missä niin kuin tänä vuonna on, niin ensi vuoden isäntä näyttäytyy sitten jonkunnäköisellä showcaseillä, niin olin Rovaniemen kuninkuusraveissa edustamassa sitten seuraavaa kisaisäntä Lahtea. Ja ihan siis äimänä, täysin ummikkona siihen ravimaailmaan, niin siis on himmeen kokoiset festarit, missä sitten keskiössä on hevonen. Et ihan uskomaton sirkus ja mahtavaa jengiä. Et kyllä niinku, ei muuta kuin ennakkoluulot takataskuun ja suoraan päätä raveihin. Et siellä on kova henki. Raves on ihan kiva. Joo, raveja voi kyllä suositella. Kyllä me ihan mielellään raviristeilyllekin lähettäisiin keikalle ja tollain. Meillähän oli tuttu Toto TV:stä EP:llä, niin yksi Jokimaata käsittelevä biisi, muistaakseni. No niin, joo. On joo, ja sitten kyllähän meillä oli raviristeilylle tarkoitus mennäkin muistaakseni silloin, mutta korona iski väliin silloin juurikin. Että sehän perusit se homma. Mutta kyllä kaiken näköistä yhteistyötä on tehty. Teivon raviratahan on ollut sitten isossa osassa monessakin yhteistyömielessä. Just tuo kummitoiminta, se KFC-video, mikä tämä 99 Geeks Around the World-videosarja, missä oltiin mukana, ja sitten tietenkin ollaan itse käyty kuvaamassa siellä musiikkivideo, esimerkiksi Hevosmies-musiikkivideo, jonka tekin olette arvostellut joskus sarjassanne aikaisemmin. Kyllä. Muistaakseni annettiin rakkautta, eikö niin? Annettiin. Ei tarvitse vetä. Ei, kyllä muistaakseni ollaan aina oltu ihan vilpittömän vaikuttuneet silloin, kun viikon valituissa. Kyllä niin, että te siinä turhaa istu. Sujuvalla aasinsillalla, kun puhuttiin esiintymisistä, niin teillä on merkittävä osa tietysti hassihommaa, niin live. Vuorovaikutus, varmasti hirveä energia, hyvällä tavalla hirveä, ja maskit erikoinen asia. Avatkaa vähän, mitä hassikeikalta saa, kun sinne pärähtää katsomaan. No se on mun mielestä semmoinen, niin kuin siinä tulee semmoinen omituinen tila, mitä ei ole itse millään keikalla oikeastaan kokenut, eikä sitä voikaan kokea muualla kuin hassikeikalla, mikä muodostuu jostain siitä niin kuin meidän flowsta ja energiasta, millä me räpätään. Sitten siitä niin kuin yleisöstä täytyy tähän väliin just nostaa hattua. Meillä on niin kuin todella upeita faneja ja heittäytymiskykyisiä ihmisiä, eli ne uskaltaa niin kuin lähteä mukaan tähän meidän kaan. Ja se kolmas osa on se niin kuin ylihevosen energia, joka on semmoista kosmista ja määrittelemätöntä. Näistä kolmesta niin kuin muodostuu se energia siellä. Ja kyllä me ollaan niin kuin livenä, me liikutaan tosi paljon ja niin kuin jotenkin se on aika energistä. Voisin kuvitella. Ei aika energistä, vaan tosi energistä. Eli siinä on just se, että kyllä toi liike on meillä se ehdottomasti se tekijä, mikä noissa liveissä mistä meidät ehkä muistetaan sitten joskus, kun me joskus vaikka livet lopetamme. Eli just toi, että, ja plus tietenkin toi vuorovaikutus, että kyllä se on niin kuin todellakin nostetaan hattua kaikille faneille, varsinkin niille, jotka jaksaa aina tulla eturiviin, vaikka ne saa hiet aina naamalleen näistä meidän maskeista. Että se on ihan älyttömän siistiä, miten miten jollain tavalla se yhteys on joka keikasta toiseen sama, mikä siellä saadaan luotua. Niin se on, välillä on joutunut kantaan bändikaverin pyörtyneenä lavalla ja välillä on itsekin tippunut sieltä ja tosi usein on ollut pyörtyminen lähellä, mutta se on just se hinta, mikä siitä on maksettava, että saadaan se meininki
oikeasti katosta lävitte sitten siellä. Joo, kyllä se niin kuin esiintyjänä tuntuu sellaiselta maratonilta se jokainen keikka. Meidän keikat yleensä vielä on aika pitkiä, ne on niin kuin tunnista niin kuin eteenpäin suunnilleen. Ja sitten just me hypitään koko ajan ja silti meillä on niin kuin aika nopea toi tyyli ja flow räpätä, mikä ei kuitenkaan niin kuin katkee siihen liikkeeseen. Ja sitten toki niin kuin oman kuumuustekijän tekee tämä maski. Oh. Se on just näin. Mutta sitten toisaalta samaan aikaan se mahdollistaa tosi paljon. Eli siinä vaiheessa, kun on hämärän rajamailla, niin jollain tavalla siinä vaiheessa resonoi ihan eri lailla sen yleisönkin kanssa ja sen tilan kanssa. Kun on vähän sillain, että nousenko ylös, jatkanko räppäämistä vai pyörrynkö. Se on se hieno hetki siinä välissä. Milloin tuntee sen niin kuin ehkä, ja sitten kun niitä hetkiä tapahtuu tosi monta siinä keikan aikana, niin se on ihan superhienoa. Ja kyllä me nautitaan, live on siis ehdottoman tärkeä osa Horseta Squadin koko konseptia. Että me eletään, tai meidän bändi elää siitä livestä, ja myös meidän biisit toimii niin kuin livenä, että ne biisit on tehty myös livenä esitettäväksi, että ehdottomasti. Joo, ja vaikka se on niin kuin tosi raskas suoritus, niin se on aina kyllä aivan huikea hauskaa. Hauskaa ja just noin niin kuin ihmisten heittäytymiskyky, niin se yllättää joka kerta uudestaan. Minkälaisella keikkakokoonpanolla te pääosin duunatte? Se on me kaksi. Hevoskuiskaa ja V65 ja sitten meidän vaki DJ DJ Brrrr. Terveiset DJ Brrrrlle sinne Villilään. Mutta myös sitten välillä DJ Hassimo kanssa on meidän, sitten jos DJ Brrrr on muissa hommissa tallella, kun niitä löytyy kuitenkin, niin DJ Hassimo saattaa joskus tulla korvaamaan. Ja meillä on tämmöinen todella tiukka, siinä on Suomen kaksi osaavinta ja kovinta DJ:tä. Ja en usko, että kukaan voi väittää vielä vastaan tuosta. Ja on myös ollut keikkossa, molemmat on ollut myös samaan aikaan esiintymässä. Eli Blockfesteillä 2019 oltiin silloin sillä tavalla, että siellä oli DJ Hassimo ja DJ Brrrr samaan aikaan lavalla. Joo, musta tuntuu, että on aika harvinaista, että yhdistetään grime ja tuommoinen scratch-taide, että sitä ei taida oikein missään tapahtua sen takia, just kun se pohjautuu se grime sinne passomusaan aika paljon, niin toi on varmaan aika ainutlaatuinen juttu. On, jos miettii tuommoista scratchi, tuommoista boom bap, G-funk, ylipäätänsä tuommoista tempoa 80-100 vaikka, niin yleensä se scratchitaide ehkä niin kuin on jotenkin möyrii niissä tai säksättää niissä sfääreissä, temmoissa, että sitten toi on kyllä niin kuin ihan maailmanlaajuisestikin hyvin, hyvin erikoinen juttu, mikä on ollut tosiaan tosi siistiä, että meille on siunaantunut nämä kaksi tyyppiä, jotka on lähtenyt meidän matkaan tässä. Että kyllä DJ Brrrr, kun se tuli 2018 meidän live-kokoonpanoon, niin kyllähän se meidän live räjähti ihan eri lailla aivan eri sfääriin sen jälkeen. No eihän siinä toisaalta ihan mikä tahansa plane-painaja pysty noissa rytmiikoissa pysyä edes mukana, että kyllä pitää olla osaaminen korkealla tasolla, että vetää katteja noihin tempoihin hyvin, niin tarvii olla tekijä. Hyvä, että teillä sellaisia on. Oletteko koettanut bändillä koskaan? Ihan niin kuin orgaanisesti, live-bändivetoisesti. Ei olla vielä, mutta meillähän on noita instrumenttifiittejä, on Lauka Tenho Mattilaa, on P.A. Kiiskilää kitarassa ja on Jussi Halmetta on ties missä pianossa ja urussa, että ollut noilla levyillä ja sitten on myöskin DJ Hevo Luksuskin on soittanut meidän levyllä yhdet scratchit, että periaatteessa noita osaajia tuo taustalla on, että kyllä sitä on välillä pyöritelty, että ehkä joku keikka voisi olla. Ehkä joku juhlavuosi. Joo, toi voisi olla mahdollinen. Toinen, mikä kiinnostaisi itseä, olisi niin kuin Has ja joku sinfoniaorkesteri. Voi. Kyllä. Wow. No siihen saa viulisti painaa. Näinpä. Onko muuten ikinä mennyt lähteä maskipäästä liven? Ei, kyllä se on liimautuu tuollain. Jo ennen keikkaa se hiki liimaa sen kiinni. Ruumiin nesteet pitää toimia liimana. Asiaan kuuluvasti
kuka myy Horse Attack Squad -keikat, jos haluaa palasen tuota taikaa kotikylille? Se on Horse Attack Squad itse tällä hetkellä. No niin. Joo, me lähdettiin tuossa 4 vuotta sitten kauan aikaa. Olisiko ollut silloin just 2018 itse myymään näitä, varsinkin silloin, kun on tota... Ja siinä just sitten 2019 olisiko ollut, myytiin sitten Blockfestit ja tommoset, ja lähdettiin muutenkin sitten ehkä haluttiin pitää, kun me ollaan aina haluttu pitää kaikki langat omissa käsissä. Suitset. Niin, suitset, mitä tulee siis kaikkeen, ohjakset siis, mitä tulee kaikkiin tota, niin sanotusti musiikkiin. Toki masteroinnin hoitaa maan mainio, masteroijien masteroija, Langeenin Tommi tuolla Tape Overilla tietenkin. Shout out. Että tota, sit siihen ja painot tietenkin Overdog, mutta sit muuten niin kun yritetään ehdottomasti videoista, videotaiteesta ja biiteistä ja miksauksesta, äänityksestä, kaikki hoitaa itse, niin jotenkin toi kyllä tosi luonnollinen siirtymä, sitten ruvettiin myymään itse keikkoa, varsinkin sitten kun me oli levynteko kesken, niin me vähän vähennettiin myös niitä silloin siinä. Joo. Ihan tietoisesti. Toi ehkä just, että se on ollut aina meille tosi tarkka, miltä tämä konsepti näyttää ja kuulostaa, niin se on ajanut meidät siihen, että me on jouduttu niinku opettelemaan, tekemään ne asiat itse, että ne olisi varmasti just sen näköisiä, mitä me halutaan. Niin tässä on niinku opeteltu kaikki musavideoiden tekemiset ja V65 miksaa kaikki biisit ja tollain, niinku, että me on jouduttu tavallaan itse käymään se läpi, kun me ei ole niinku haluttu sillään, tai on haluttu pitää tosi tarkkaan se konsepti omissa käsissä. Ymmärtäähän se. Niin, kyllä. On se sillä just, että niinku aikaisemmin, että kyllä me aika erakkoja ollaan niinku tuolla Tampereen ja Länsi-Tampereen siellä Villilän suunnalla ylipäätänsä koko skenessä, että kyllähän me oma polku ollaan raivattu, omaa polkua kuljetaan edelleen, että siksi esimerkiksi noita fiittejäkään me ei olla ikinä tehty niinku meidän omille levyille, siis lyriikkafiittejä, ja näin se on oikeastaan varmasti hyvin pitkälle menee jatkossakin. Että. Joo, se ei niinku aina ole se helpointi ja ottaa se hevonen sieltä tallista ja lähteä sinne umpimettää, mutta sitten jonain päivänä sä huomaat, että tässähän menee polku. Hienosti sanot. Mutta tämmöinen nyt sanot, että ette ole fiittejä kauheasti tehnyt, ja sekin on aika ymmärrettävää teidän konseptia ajatella, mutta jos saisitte ottaa ketä tahansa, niin kuka sopisi Horse Attack Squadiin? No, mulla on aina mietitty sitä, että kenen tyyli? Olisi kiva saada tosiaan Ronan Keating laulaa joku kertsi. Rollercoaster on kuitenkin tota, semmoinen biisi, mikä on tota, Life is a Rollercoaster, että se on soinut niin paljon meillä talleilla aikoinaan, että jotain ton suuntaista ehdottomasti ei sanottaisi ei. Ei, jos olisi mahdollisuus ihan mihin vaan, niin kyllä se olisi varmaan toi tallien ikisuosikki, eli Tapio Rautavaara. No Tapsan, kun kairaatte trackille, niin hattu nousee. Sitähän ei tiedä, mihin tekniikka tässä menee, että onko se vielä mahdollista joskus. Huippua. Horse Attack Squad, hevoskuiskaa ja V65. Jos jotain oleellista on vielä sydämellä, niin nyt on siihen aika. Voi lähettää terveisiä suurelle ylihevoselle tai äidille tai tallitytöille. Jos meiltä jää jotain olennaista käsittelemättä, niin avattakoon se arkku nyt. Jos ei, niin voidaan vähän propsittaa kollegoita jakson lopuksi. Mulla on yksi kysymys ennen sitä. Kysy. Potkiiko hevonen rakkaudesta? Myös siitä, mutta ikuinen. Se niin kuin rakkaudenkin aiheuttama vaurio voi olla lopullinen. Tämä oli hyvä vastaus. Niin, olen aina väittänyt, ala-asteelta asti. Niin, koko mun elämä on niin sanottu, että rakkaudesta se hevonenkin potkii. Niin koko mun elämä. Nyt sai ihan hevosen suusta vastauksen. Kyllä. Muista, että lahja hevosen suuhun ei ole katsominen. Voiko noitten suuhun? Voi niihin katsoa kyllä. Tyypit! Jakson päättävä Big Three luvallanne. Se on myös tämän taakkakauden päättävä Big Three. Vähän tulee kalvoa silmää ja pieni kyynel poskelle vierähtää. Kesä laitumet kutsuu. Polleja, sonnejakin.
Kuka haluaa aloittaa? Me uskotaan Taakassa vahvasti siihen, että hyvä palaute pitää antaa ulospäin ja näin tämä meidän homma yhdistyy ja kaikilla on mukavampi olla. Hyvä palaute pitää aina kertoa ulos. Aloitatko sinä? Mä voin ottaa tokan ja vieras saa sitten lopettaa. Mä voin aloittaa. Mä nostasin tällä viikolla Taakassa vuorollani Big Treesissä esiin Ege Zulun uuden sinkun, joka kantaa pahenteista nimeä Väkivaltaa. Siinä fiittaa Z-Poppa. Mä en tiedä, miten kaverin nimi lausutaan, mutta Z-Poppa. Mä äänsin sen nyt noin, korjatkaa tietäjät. Mutta erinomaista nuorta kaartia ja vaikka title on uhkaava, niin sisältää hyvän viestin tuosta. Miten sitä nyt sanois? Ken miekkaan tarttuu, miekkaan hukkuu. Että minkälaista peliä siellä kulmilla haluat pelata ja minkälaisen elämän valitset. Kulmat voi hakea sitten omansa koska tahansa, jos pelaat väärin. Että olkaa juniorit fiksuja. Mutta eikä sululle himmeä meininki ja uskon, että mahtava ura edessä. On ollut hyvä löytö meikäläiselle. Että Egelle. Noin. Sinä ajatit Egetsulun, niin mä en voi ottaa Egetsulua, mutta tästä käytiin keskustelua, koska oli ihan ehdoton suosikki nyt uusista biiseistä, mitä on tullut. Ja on tykännyt aika paljon kaikesta, mitä Egetsulu on dropannut. Joten propsit multakin. Mutta mä nostan bändin nimeltä Lähiö Botox. Kato! Oh, God. Mä vein isäni viikonloppuna Hyvinkään rockfesteihin. Vanhan kauhasen. Katsomaan Skorpionsa ja sinä olit siellä myös. Olin. Ja siinä kun tultiin paikalle ja odoteltiin, että skorpparit aloittelisi, niin käytiin katsomassa Lähiö Botoxin keikka, mitä mä en ole ikinä siis nähnyt. En mäkään. Ja haluisin. Vaikutti. Hitsi kun vaikuttikin. Wow. Niin se oli niin kuin parhaita keikkoja, mitä mä oon oikeasti nähnyt pitkään aikaan. Tuliko niin kuin kuvainnollisesti turpaa siellä? Kyllä. Ja se oli musta myös niin hauskaa, että niin Viki kuin Dosdela on, niin aina kun ne on nähnyt räppikeikalla, niillä on niin kuin kivan letkeä ja hauska meininki. Niin sitten, että sitä energiaa ei nyt ollut tuolla keikalla. Ei ollut hauskaa. Mitään hauskaa ei ollut havaittavissa. Ei vitsi, pääsispä katsoa botoksia. Mutta joo, siis mahtavaa tekemistä ylipäänsä. Niin kuin, no. En vertaa mihinkään bändiin maailmalta, mutta. Ja sitten sattumoisin vielä seuraavana päivänä matkustin Kokkolaan junalla ja siinä sitten seksikäs suklaa oli samassa junassa mun kanssa. Oli jäämässä aikaisemmin. Oli rattosa matka. Se on huikea mies. Eli lähi jo botoksille Taakalta. Kyllä. Horse Attack Squad, hevoskuiskaaja V65. Saa nostaa hyviä asioita tältä laajalta ja rakkaalta kentältämme. No, tossa tosiaan sivuttiin vähän aikaisemmin noista meidän tekemistä fiiteistä tai kenen kanssa on tehty, niin yksi unohtu sanoa. Eli me ollaan tehty yksi fiitti, koska me olemme itse pioneereja, suunnan näyttäjiä, raivaajia, niin me ollaan tehty yksi fiitti myös yhden tällaisen ehdottoman pioneeristatuksen omaavan henkilön kanssa, eli Seren, joka pyysi meitä biisilleen tuossa muutama vuosi takaperin ja suostuimme oitis. Kyselyitähän on tullut, mutta Sere on ainoa, johon me on lähetty. Niin. Vanhemman yhtiömiehen karismalla vakuutti. Juu, ja sitten kun ei pioneereja hirveästi tällä alalla ole, niin sitten just toi, että on kiva yhdistää sitten voimia sitten tämmöisen harvalukuisen joukon kesken. Niin varsinkin nytten sitten, kun tuli tämä nosto aiheeksi, niin olihan se nyt aivan upeata huomata sitten, että Sereltä tuli uutta musiikkia. Joo, päärata EP. Just näin. SP ja Sere, vanhat rikoskumppanit. Sere on se hienoa, kun ukot on terässä. Joo, kyllä. Joo, taso on pysynyt ehdottomasti. Ellei jopa noussut. Noussut on, kyllä. Koko ajan semmoinen, Sere kiipeä samaa vuorta kuin me. Eli siellä ei oikeastaan huippua ole. Se on meidän
usein tämmöisessä tavanomaisissa vuorissa se vika, että sitten kun se huippu tulee, niin sitten siellä on automaattisesti lasku edessä. Just näin. Kyllä nuoren hevoskuiskaajan ensimmäinen Suomi-rap-single oli Seren viesti. No niin on niin monen muunkin, että kyllä. Hei, tätä tämä just parhaimmillaan on. Ruusut silleen, joka sen ansaitsee ja silloin, kun ne vielä on dikkailtavissa. Juurikin näin. Juuri näin. Hei tyypit, Taakan kausi tähän 7. jaksoon päättyy ja me hypätään hevosen selkää ja lähdetään kohti kesäisiä laitumia. Pitäkää toisistanne huolta, nauttikaa kesästä, nauttikaa suomalaisesta tasokkaasta musiikista. Sitä on meille tarjolla paljon, niin kuin tämäkin kausi on näyttänyt. He ovat Horse Attack Squad, kiitoksia vierailusta. Hän on Tuomas Kauhanen, kiitoksia tästäkin kaudesta. Kiitos, ja hän on Brady, ja kiitos tästäkin kaudesta. Kiitos, kiitos Klangi, kiitos suuri Ylihevonen. Hyvää kesää kaikille. Ylihevosen siunausta. Kiitos. Mummolle terveisiä, älä polta nakkeja uuni. Noin. Noin. Kiitos.